Hei, tervetuloa, oho, tein sen taas, podcastin pari ja mun nimi on Kaapo, mä oon toinen hosti ja tässä on Kaitsu, oho, tein sen taas, ja tää nimi, miksi on tällainen vähän pikku hassuttelu, niin se selviää myöhemmin, mihin se perustuu, mutta hei, Kaitsu, mikä mies, tää ja hommailee, no me on sairaanhoitaja, ammatillani sairaanhoitaja ja entinen vapaaottelija. Kova. Ja entinen myös, mikä meitä yhdistää. Mikä meitä yhdistää? Huumeet yhdistää. What? Mutta ehkä tämä on semmoinen juttu, että me aletaan vähän keskustelemaan tästä asiasta enemmän. Joo, joo. Syvemmin. Me mennään syvälle. Nimenomaan mennään syvälle ja sitten tätä on nimenomaan siksi kiva tehdä äijän kanssa just, koska meillä on historia tosi paljon kimpassa. Ja tämä oli itselle tämä podcastin teko ollut sillä aina, että mä oon halunnut tehdä. Ja sitten mä sain semmoisen näyn, että Kaitsu. Ja oikeastaan kun sä pyysit mua tekemään tätä podcastia, niin aluksi mä olin silleen, että ei hitto, että tiedätkö se juttu, heti miettii silleen, että mitä muuta ajattelee. Joo. Mutta sitten kun sitä miettii tarkemmin, niin mitä niin hiton väliä sillä on, mitä muuta ajattelee. Koska jos sä ikinä kokeile mitään, niin et sä ikinä saa mitään. Niin. Ja just se, että ainakin itse olen elänyt vuosia sillä, että mitä muut ajattelee mentaliteetille. Sitten aina on halunnut tehdä jotain ja sitten on jättänyt tekemättä. Sitten sit huomaan sen, että mihin monesti vaikka kateellisuus tai semmoinen katkeruus perustuu. Mä oon katsonut jotain muuta, että mitä toi mulkku tekee tollaista. Sitten mä sanon itteni kiinni siitä, että mäkin halusin tehdä, mutta mä en vaan uskolla. Mutta toisaalta, jos sä katot jotain toista tekevän podcastia vaikka, niin emme yleensä ajattele sitä niin ihmisestä, että jotenkin... Niin, että se mua ärsyttää se, tai no ehkä se voi jollain tavalla ärsyttää, no mutta tavallaan niin, me ajattele sitä silleen, että toi jotenkin huono, kun se tekee sitä podcastia. Joo, ei. Se on enemmänkin se vaan, että se uskaltaa tehdä sitä niin, podcastia. Niin, just se. Ei saa nauraa tähän. Just silleen, että, niin, että mikä äijä toi uskaltaa. Niin. Mutta joo, mutta tässä ollaan kehitetty ja kasvettu, ja niistä me tullaan todellakin puhumaan. Mutta niin kuin sanoit, Kake, että huumeet yhdistää meitä, niin nythän kaikki miettii, että onko ne äijät ihan sekaisin täällä, niin voin sanoa, että ollaan, mutta... Ei niin kuin kaikki luulisi. Elikkä missä me Kake ollaan tavattu? Me ollaan tavattu mun muistaakseni about-tiaralla 10 vuotta sitten. Me en oikeasti muista sitä niin kuin tarkkaa hetkeä, milloin me tavattiin. No, en mäkään ihan. Mutta se oli oman ryhmässä ja se oli hoidossa ja me oli ollut pitkään selvinpäin. Kova ja me muistamme katoin sen, että toi ei ihan sekaisin. Se näytit ihan tuolta Ville Valolta. Niin mulla oli pipo ja musta tukka. Ja niin oli. Niin. Ja se puhui todella hulluja juttuja. Puhuinko sinä silloin hulluja? Puhut ihan hulluja. Mutta minäkin puhuin myös hulluja. Niin, mutta kauan äijä ollut nyt raittiina? 21 vuotta, 6 kuukautta. 5 kuukautta. Joo. 21 vuotta ja 5 kuukautta. Joo. Eli joo. Ja mä olen ollut pari kuukautta 11 vuotta. Eli silloin kun mä oon tullut, niin äijä ollut silloin jo 10-11 vuotta. Joo. Kyllä, kyllä. Me en tosiaan muista sen, miten sä pukeudut, jos oli se Ville Valo. Luukki. Niin se luukki. Ja mun mielestä sä tykkäsitkin Ville Valosta. Tykkää edelleenkin, mutta niin. Silloin mulla oli oma identiteetti, niin mä otin Ville Valo identiteetin. Niin se on muuten semmoinen juttu, kun raitistuu, niin sitä ottaa aina jonkun toisen identiteetin. Niin jo. Niin. Koska on niin huono olla niissä omissa nahoissaan. Ja on ihan tyhjä arpa. Niin, jep, tyhjä. Semmoinen tyhjä, ei siinä olisi kahta oikein. Ei, ei ole todellakaan. Mulle sanottiin, että... Sä oot tyhjä persereikä. Niin lähdepä siihen rakentamaan identiteettiä. Hei. Niin. Mutta joo, tosiaan, mäkin muistan, että mä oon sut nähnyt silloin, mutta mä en muista kans tarkkaa hetkeä, mutta mä katoin, eli me ollaan nähty ryhmässä, eli vertaistukiryhmässä. Joo, vertaistukiryhmässä. Missä käy addikteja, ketkä haluaa raitistua tai olla vetämättä ja muuttaa elämän suuntaa, ja se perustuu vertaistukeen, ja siellä kaikki puhuu erikseen ja kertoo itsestään, ja... Kyllä, eli käytännössä siis yksi puhuu ja muut kuuntelee. Joo. Ja se on silleen hyvä, sinänsä semmoinen harjoituskin niin kuin hiljaa olemisesta ja semmoisesta niin kuin keskittymisestä. Toki siinä niin kuin ajatukset harhailee kaikilla ja pyörii, mutta aika paljon tulee kuunneltuakin. Ja se idea on tietenkin se, että kun sä samaistut johonkin toiseen, niin sä koet semmoista tavallaan yhteenkuuluvuuden tunnetta, mitä ei todellakaan ehkä kokenut siinä alussa. Ei. Joo, ja kyllä mä muistan sen, että mä siis todellakin muistan, että mä olin tosi sekaisin silloin. Mä muistan, kun yksi Persepekka. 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 Ja, niin. Sanoi mulle, että sä oot kyllä niin sekaisin, että sä tulet selviämään.
Mikä se yhden tyypin nimi? Vitsikö mä muistan sitä? Kaikilla on joku ihme lisänimi. Niin, kaikilla on joku lisänimi. Jep. Mä muistan yhden niin kentältä, kerron. Siis tarkoitan kentällä sitä huumeiden käyttöaikaa. Niin. Joo. Tuo koukku. Oliko se joku koukku käsi? Koukku. Se oli joku kunnon vanha nisti, eikö ollut? Se oli kunnon, ja pultti. Ja pultti. Niin, pultti ja koukku. Totta se me paljasta ketään, ne tuskin on elossa enää. Niin, ja sori kaikille, emme pahaa tarkoiteta. Ja... Mutta tai ehkä, niin, tarkoitetaan. Tai ehkä. Ei sitä tiedä. Ottakaa selvää, mutta joo. Siitä piti, niin sä oot sairaanhoitaja. Minä olen sairaanhoitaja, joo. Joo, ja mitä, onko sä kauan ollut sairaanhoitajana ja mitä hommissa, niin kuin, mitä se periaatteessa pitää sisällään, tai mitä se on pitänyt sisällään? No minä ensin opiskelin lähihoitajaksi, en nyt muista sitä vuotta, ja sen jälkeen työn ohessa sairaanhoitajaksi. Joo. Mutta me on psykiatrinen sairaanhoitaja, mutta enäähän ei ole semmoisia psykiatrisia erikseen sairaanhoitajia, niin kuin ennen vanhaa oli. Et nykyään on niin kuin, kaikki voi erikoistua oikeastaan kaikkeen, että mutta mun historia on silleen, että me työskentelin eka tuolla päihdehoidossa, myllyhoidossa, sitä ei enää ole. Ei, mä muistan sen kyllä meistä, joo. Mutta sen jälkeen tuolla mielisairaalassa, joka sijaitsee Nokialla, jonka nimeä me en sano tässä. Mä sanon, Long Beach. Onneksi jengi osaa englantia. Eli jengi osaa englantia, ja me olin siellä 16 vuotta. Ihan hiton kauan. Erinäisillä osastoilla. Joo, eikö sä ollut siellä siis sen enempää menemättä, mutta... No joo, siellä oli jengillä vähän hihnaluisti. No joo, kyllä. Me en oikein tietenkään voi puhua joo, siitä sen enempää. Ei, mutta, ei puhuta ja mä en lypsä enempää tietoa. Mutta siellä mä olin töissä ja ihmisillä oli mielenterveysongelmia paljon. Joo. Ja varmaan on vieläkin enemmän. Mitä sä, ihan niin kuin tähän, mitä sä käsittelit itse niitä? Tai tuliko sulla himaan työt ikinä? Ei. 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 Siinä työssä oli hyvä, että... Mä lähdin töistä, niin en miettinyt ikinä niitä asioita. Okay. Ainoa kerta, kun mä mietin niitä asioita, oliko mä olin mokannut itse jotain. Joo. Ja tiedätkö, no mä sain kerran jotain nuhteita jostain jutusta, mistä mä voin puhua. Niin sitten mä sain siitä varoituksen. Eikö huomautuksen. Mä sain kirjallisen huomautuksen. Mä muistan tämän keissin. Niin, sä muistat sen keissin. Niin, silloin mulla tuli työasiat kotiin. Mutta siis jos mietitään sitä perusduunipäivää siellä, niin ei todellakaan. Joo. En miettinyt hetkeäkään, kun lähdin menee sieltä. Eikö mä mietin lähinnä sillä, kun monet addiktit on tosi herkkejä ja sitten imasee toisen tunteita, ja varsinkin jos ei ole tietkö toipunut, tai silleen, että ei ole käsitellyt omia juttuja, niin sitten saattaa helposti kotona miettiä, kun se joku oli ahdistunut, sitten itsekin yhtäkkiä keinnu himassa ihan ahdistunut, mutta mä kyllä tiedän äijän, niin mä kyllä tiedän, että todennäköisesti ei ole tullut himaa, ja uskonkin sen. Mitä sä teet? No mä teen nykyään, mä oon palomies. Palomies? Palomies. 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 Ups. Mä tein sen taas. Meni vähän aikaa. Eikö se oops, I did it again? I did it again, joo. Mutta joo, tosiaan palomiehenä nytten teen pääsääntöisesti sitten kaikkea muuta siinä sivuhommaa, mutta valmistuin siis viime joulukuussa. Ja tein nyt tammikuusta lähtien ja on kyllä ihan niin kuin meikäläisen homma. Ja matka on ollut siihen pitkä ja sitäkin tullaan käymään läpi ja ei ole todellakaan itsestäänselvyys. Silloin kun sä oot mut nähnyt sekaisin 10 vuotta sitten ryhmässä, niin ei sulla ja ei varsinkaan mulla käynyt mielessä, että mä joku päivä tuu olemaan palomies ja istumaan tässä äijän kanssa pitämässä podcastia. Eikö palomiehet opiskelee, mikä se mielestä, Kuopiossa? Joo, pelastusopistossa. Ja 1,5 vuotta se kesti, se sopi itselle tosi hyvin. Se oli nopea koulu. Joo. Ja meillähän kuuluu siis ambulanssikin siihen työhön, että me ollaan perustossa ensihoitajia ja tehdään niin kuin ehkä joka kolmas vuoro ambulanssi. Mutta joo, naisethan sanoo, että ambulanssimiehet on kuumia. Ai ambulanssimiehet? Niin. Onko se kuumempi kuin palomiehet? Eikö palomiehet ole kuumia? Niin. Ambulanssimiehen olisi mitään jakoa. Mutta ensihoitajatkin on hyviä jätkiä. Mutta ensihoitaja kuulostaa hyvältä. Niin jo. Palomies. Ja palomies on palomies. Tehdäänkö ensihoitajista kalentereita? Ei. Siis on ne tehnyt. Ne on tehnyt. Niin, mutta ei ketään kiinnosta. Kaikkia kiinnostaa palomieskalentereita. Mutta joo, itse se palomieskalenteri, mä en ole ihan varma, mitä mä ajattelen siitä. Silleen, tiedätkö se... Eihän sairaanhoitajista, ketä kiinnostaa kuin sairaanhoitajien kalenteri? Mä oon nähnyt itse niistäkin kalentereita. Ne on monesti kyllä naisia varmaan. Niin. Mut kun, niin. Vähän kuin palomiestikin luodaan sitä kuvaa, että just se kalenteri. Mä en hiffaa sitä pointtia, että palomies haalareissa, ilman paitaa, tikissä, sit sä oot jossain maatilaa silität jotain kania. Mm. Että miten se liittyy hitto mihinkään? Okei, mä ymmärrän sen, että joo, seksuaalisoidaan. Ja mua ei niinku ihan sama silleen, mutta susta tuntuu, että ja mä en halua niinku väheksyä meidän ammattia. Tuntuu, että se tulee tosi niinku halpamainen kuva. Niin. Et mieluummin semmoinen kalenteri, missä ilman paitaa, halvet päällä, sitten semmoinen auton leikkuri käsissä, ja sitten leikkaat autoa, kun paska lentää ja lasit hajoaa. Mutta se on se ikuinen markkina.
onko se tässä kohtaa joku terveys, koska kuvat alastumista, no ei alastumista miehistä, mutta miehistä, jotka on tikissä, niin myy aina. Mm. Ja sitten kun niitä on monta rivissä ja on palomiehiä, se nimi vielä on liitetty siihen mukaan niin. Palomiehiä, niin totta kai se myy. Niin, ja mä en ole ehkä itse niin tikissä vielä, kun en ole tullut. Naiset katsoo ihan alle miehen kateelle. Niin on. Vielä oli naiset huokailija ja miehet murisee kateellisena. Ei tolle. Mutta joo, tosiaan mä en ole ihan niin tikissä itse, että tässä, mä oon semmoinen, että tässä testoa käyttä, niin pääs tikkiin. Mutta mä oon semmoinen hiihtäjä poika. Ei testoa kannata käyttää. Ei, ei, tää on tämmöistä taas tämmöistä huumoria. Mutta ei. Mennään siihen kake, että kun me tosiaan tavattiin niissä ryhmissä, ja äijä oli ollut silloin 10-11 vuotta raittiina, niin miten sä päädyit ryhmiin ja niin kuin, miten me päädyin ryhmiin? Niin, tai että miten sä edes niin kuin raitistuit? Okei, tää on sitten, me yritän kertoa tämän mahdollisimman lyhyesti. Joo, mutta kerron vaan niin kuin sillä, joo. Me kerron, onhan meiltä aikaa. On. Meiltä aikaa, pari vuotta. Niin joo, vaan kuva ei jää väliä tästä. Joo, joo. Mutta tosiaan, jos aloitetaan siitä, että me on alun perin Rovaniemeltä kotoisin, ja tosiaan mä oon 43-vuotias, ja se, miten me ajauduin käyttämään huumeita, niin kuin kaikki tietää, niin yleensä sitä ennenkin on tapahtunut jotain. Että harvemmin niin kuin, me on tavannut ketään sellaista ihmistä, joka vaan alkaa käyttää huumeita yhtäkkiä tuosta. Että se on enemmänkin, no esimerkiksi mun kohdalla mua kiusattiin tosi paljon pienenä. Joo. Mua kiusattiin, koska mä puoliksi egyptiläinen, mun isä oli egyptiläinen. Ja me mun kertoo, että Rovaniemi 90-luvulla, niin Rovaniemi ja suvaitsevaisuus 90-luvulla, niin ei ollut ehkä semmoinen. Ja sitten mulla oli myös semmoinen tunne aina, että mä jotenkin erilainen ja erikoinen. Mä en tiedä, mä en tarkkaan muista, johtuiko se siitä kiusaamisesta vai johtuiko se siitä, että koska mun isä oli egyptiläinen ja sitten ympäristö oli semmoinen, mitä se oli siihen aikaan. Ja mutta sitten se kiusaaminen loppui jossain kohtaa, kun me ollaan harrastanut nyrkkeilyä. Ja mä muistan sen, mä kerron nopeasti jutun. Joo, kerro. Oli semmoinen tilanne, että me ajeltiin pyörällä siellä yhden kaverin kanssa ja sitten ne kiusaajat yllätti meidät. Joo. Ne yllätti meidät ja siinä oli oikeasti, siinä oli, muistan siellä oli 10 tyyppiä, jotka yllätti meidät. Ja sitten ne alkoi siinä niinkö, tekemään, mitä ne yleensä tekee, niinkö, muista tarkkaan mitään sanoa haukkuja silleen. Niin sitten me olin salaa reenannut sitä nyrkkeilyä. Niin mä sanoin sille niinkö, tavallaan sille päätyypille siinä, että et uskalla tapella mun kanssa kahdestaan. Joo. Ja sitten kysyin niin paljon sitä porukkaa, niin se oli pakko tapella mun kanssa kahdesta. Koska se ei voinut niin kuin perääntyä sitä jutusta. Siihen alkoi kerääntyä porukkaa, se on niin kuin jostain leffasta, siihen alkoi kerääntyä porukkaa, tiedätkö? Ja me vetelin sitä kunnolla turpaa. Me painoin sitä kunnolla turpaa, joka oli siinä tilanteessa niin kuin varmasti ihan oikeutettuakin. Silleen. Ja sen jälkeen kaikki oikeastaan muuttui silleen. Ja totta kai, koska mun status muuttui siitä kiusatusta erilaiseksi. Niin. Mutta sitten mä aloin pyörimään sen jälkeen semmoisissa porukoissa, mikä vähän niin kuin teki mitä halusi. Ja niin kuin oli semmoisia, niin mitä ehkä me itsekin kaipasin, semmoista vapautta. Ja me kävin semmoisella nuorisotalolla Rovaniemellä, en tiedä onko sitä olemassa, niin kuin Monde. Ja sitten se oikeastaan meni vähän niin kuin jossain oppikirjoissakin, että mä alettiin eka polttaa pilveä. Ja se eka kertaa, kun polttiin pilveäkin, niin se on, niin kuin, tavallaan me haluan sanoa niin kuin sen huumeista, että eihän kukaan ala käyttämään huumeita, jos se palvelee jotain. Niin kuin, että joku trauma tai joku semmoinen niin kuin, tapahtuma siellä on ollut, mikä tekee semmoisen olon. Koska me on kuullut ihmisiltä, jotka ei, en tiedä, onko se kuullut tämä juttu, jotka on kokeillut huumeita, niillä ei toimi se ollenkaan. Semmoisiakin on semmoisia ihmisiä. Että joku juttu on tapahtunut, tiedäkö, ja mulla se oli se tyhjyys ja kiusaaminen ja vaikka mikä siinä, ja sitten mihin me jäin, niin sitten me aloin polttaa sitä pilveä ja se joka kerta se oli todella hyvä. Me naurettiin ihan hulluna mun kaverin takapihalla. Me muistamme sanoin semmoset sanat, että lataa laa vittu. Ja ne kaikki alkoi nauraa ihan hullu. Mitä vittu hauskaa siinä on. Mutta ne nauraa ihan hulluna ja siitä se pikkuhiljaa niin kuin lähti pahenemaan se homma. Mutta me edelleen painotaan sitä, että se oli hauskaa vielä siinä kohtaa. Että, ja sitten oli kuitenkin semmoinen olo, että mä halusin kokeilla kaikkea, niin äkkiä tuli mukaan liima ja kaikenlaisia teknisiä liuottimia. Mä muistan yhdenkin kerran, niin me impattiin liimaa ja siis meillä loppui se liima. Niin me käytiin ruuvaa yhdestä pyörästä eturengas pois.
Me käveltiin ovelta ovelle ja koputettiin ja kysyttiin, että saadaanko me liimaako. Pikaliima, tai sitä pyöräliimasta. Niin, joo, joo. Me muistamme, saanko me tiksua teiltä, tai tip-toppia. Se on se liiman nimi, muistaakseni. Joo, muista. Joo. Niin se kolisi sitten hattu. Se kolisi hattu, ja tota, mutta siitä se tosiaan sitten eskaloitu, ja pikkuhiljaa niinkö, alkoi menee vähän vakavemmaksi, mutta ei vielä niin. Niinkö, mitään ei tapahtunut vielä semmoista niinkö radikaalia siinä kohtaa. Mutta sitten se, missä kohtaa tapahtui radikaalia, oli se, kun amfetamiini tuli kuviin. Joo. Eli amfetamiini piri vauhti. Mm. Ja, eka kerran, kun me vedin vauhtia, me vedin sitä nenään. Ja, me tykkäsin sitä tosi paljon. Se kokemus oli tosi hyvä ja semmoinen erikoinen. Mutta ei mikään tajuntaa räjäyttävä. Vasta sitten, kun me kokeilin amfetamiinia suonensisäisesti, niin sit se homma niinkö, koska sit tapahtui, me muistan sen vielä, se oli semmonen tyyppi, itsekö, voiko mä sanoa sen nimeä? Mitä, onko mitään kenttänimeä, elikkä? Oh. Agenttinimeä. Aappo. Sanotaan Aappo. Aappo, joo. Niin. Hän ei varmaan kuuntele meitä. Ei, jos kuuntelee, niin terveisiä. Jos se on elossa, niin terveisiä. Kaikkea hyvä. Me muistan, me päätin sinä aamuna, kun yksi mun kaveri oli kokeillut suonensisäisesti huumeita, niin me päätin itse, että mekin haluan kokeilla sitä joskus elämässäni. Ja sinä päivänä me päätin, että tänään me kokeilemme, soitin sille mun kaverille, se haki mut autolla ja me mentiin tälle tyypille, jonka nimi on Aappo. Joo. Ja se vaati se tyyppi, että se saa laittaa mulle sen. Joo. Ja me muistan, me mentiin sinne vessaan ja sitten sen tyttöystävä tuli mukaan. Vessaan. Ja se tuijotti mua ja sanoi, että hän haluaa nähdä, miltä toi näyttää. Mä muistan, että se oli semmoisen sakeli yleisö katsomassa, kun me vedin eka kerran hihaa. Ja se tuuppasi ne vauhdit mulle tuonne hihaa ja jumalauta. Niinkö, me nyt, se mitä mä sanon, niin ei ole millään tavalla niin kannustaa, mutta se mun kokemus siitä oli semmoinen, että me en ollut ikinä rakastunut ihmiseen, mutta me rakastuin siihen aina. Se mun kokemus siitä oli samallaan, niin kuin mä olisin rakastunut. Me nousin seisomaan. Ja se kokemus oli niinku semmoinen seksuaalinen hyvä olo yhdistettynä semmoiseen niinku rakkauteen ja semmoiseen niinku hyvän olon tunteeseen. Mm. Ja siitä se niinku oikeastaan lähti. Ja se olo, me muistan, se kesti 24 tuntia. Me muistan, me kerroin jollekin mun kavereille siinä iltana autossa silleen, että me rakastan teitä. Ja se ainehan tekee sut semmoiseksi, se puhut tosi paljon. Ja, niin. Mut sit se kääntöpuoli oli se, että sitä ei ikinä tapahtunut uudestaan. Aina joka kerran, kun me vedin vauhtia hihaan, niin se kesti aina vähemmän aikaa. Se saattoi kestää 2 tuntia, se saattoi kestää tunnin, se saattoi kestää 3 tuntia, mutta ikinä se ei tuntunut samalta kuin se eka kerta, ikinä se ei tuntunut yhtä hyvältä, ikinä se ei kestänyt niin kauan. Siitä se sitten niin kuin eskaloiti jo pahasti ja sitten alkoi tulemaan kaikkia rikoksia siihen mukaan ja yksi kaveri kuoli yliannostukseen ja kaikki muutkin huumeet tuli oikeastaan mukaan. Ne mitä me kokeilimme, LSD, ekstasi, gamma, sienet, muista huumeita, no vauhti, kannabis oli ja kaikki lääkkeet, alkoholi totta kai. Ja me käytiin joka päivä jotain ja yleensä me käytiin kaikkea sekaisin, koska se oli se meidän juttu siellä niin Rovaniemellä, että me käytiin kaikkea sekaisin. Ja silleen, tosiaan se mun kaveri kuoli, niin se oli semmoinen ensimmäinen juttu, mikä herätti, mutta se mikä mun kunnolla herätti oli, että kun me vedin jotain huonoa vauhtia, mä muistan se vauhtikin oli oudon väristä, kun yleensä se oli valkoista, se oli keltaista. Joo. Ja sitten mä vedin sen hihaa, niin sitten yhtäkkiä mulle tuli semmoinen, kun sä tiedät, että se piti kolahtaa tuo takaraivossa ja tuntui helvetin hyvältä, mitä me kuvailin äsken. Mm. Niin tällä kertaa niin mulla alkoi sattumaan tuohon niin ohimolle ja se paheni se olotila koko ajan. Ja sitten kun mä olin siinä kaveriporukassa, niin enhän mä voinut sanoa niille, että mulla sattuu ja niinkö. Eihän niissä porukoissa voi mitään tunteita. Niin joo, ei. Silleen, niin mulla oli pakko lähteä meneen sieltä. Mä juoksin sairaalaan. Mulla sattui niin paljon tuohon. Niin ja sitten mulla oli, jos mä nyt oikein muistan, mulla oli palannut jotain suonia tuolta ja joku verisuonivaurio tullut päähän. Ja hermoratoja oli kans jotenkin viottunut siinä. Siinä oli jotain kunnon paskaa seassa sitten. Oli. Maistuiko hiuslakka suussa? En muista sitä. Mutta sen me muistan, että me menin myös vähän psykoottiseksi siitä. Ja ainoa tapa, miten me pystyin kävelemään niin ulkona, oli silleen, että me pidin kättä tälleen ohi mulle. Ja mulla oli huppu silleen päässä tiukalla. Ja silleen, että mulla oli painetta. Me kävelin sellaisia pieniä askeleita. Ja jokainen askel tuntui sieltä tömähdykseltä mun päässä. Ja silleen, ei saa kesken. Mutta se on niin kuin se.
Mutta ei mennyt mikään verisuoni päästä. Niitäkin on no tapahtunut. Siis, siinä tuli joku verisuoni vaurio päälle. Mutta sitten kun me muista oikein kunnolla, niin se, muistat, että se sanoi, että mulla olisi verisuoni katkeenut, mutta itsekö me en muista sitä kunnolla. Kyllä sä tiedät, kun sitä on niin sekaisin. Niin. Mutta joo, sit niin kuin, jos lyhentää tätä tarinaa, niin me jatkoin sitä vetämistä ja muutin eri paikkoihin, koska mulla oli se ajatus, että jos me muuta jotain paikkakuntaa, niin myös elämä muuttuu erilaiseksi, niin kuin meillä kaikilla. Kokeiltu. Niin, kokeiltu. Joo. Me muutin Irlantiin, ei muuttunut. Ai Irlantiin? Joo. Ja se sinne? Me menin semmoiseen lihatiskille töihin. Lihatiskille? Lihatiskille. Ä leikkaa lihaa. Niin, minä se potkut viikon jälkeen. Mä en tiedä tätä, tai sitten mä en muista vaan. Joo, sitten sen jälkeen me myin ovelta ovelle. Niitä, muistaakseni oli vielä semmosia 80, niin kuin, the greatest hits of the 80s. Joo. Ostoskanavalla myytiin. Niin me myin niitä ovelta ovelle se Irlannissa. Ajetaan hittibiisejä. Eikö niitä semmosia, niin kuin, niissä oli jotain, oliko niissä CD-levyjä? Joo. Vai DVD, me en muista mitä. Ja niitä myin tiekko ovelta ovelle. Ja niissä oli siis jotain hittibiisejä siis. Niin kuin hits of the 80s, hits of the 90s. Ja, mutta me sain sielläkin potkut, koska me varastin niitä rahoja, mitä me sain niistä. Jonka jälkeen me menin semmoiseen pikkukaupunki Irlannissa, kun Clona kilty. Me menin sinne kylpylään töihin. Okei, mitä sä siellä teit? Me siivosin niitä uimaltaita. Okei, kauan sä olit töissä sille? No me olin itse asiassa töissä siihen asti, kun mun kaveri soitti, että tuu Promise Rockiin. Me ei saanut potkuja, mutta me sanoin sille pomolle, että me lähden vittuun täältä, että me lähden Promise Rockiin. Se katsoi mua, että niin me selitin sille, mikä Promise Rockiin, se katsoi mua, että se on ihan niin kaista hullu. Että se oli itse asiassa hyvä duunia. Niin kuin, no oli siinä, me muistin, että me siivosin niitä miesten ja naisten uima tai pukuhuoneita ja sitä suihkutilaa, niin sieltä löytyy erilaisia asioita sieltä. Joo. Erilaista karvoitusta esimerkiksi löytyi sieltä. Se oli aika ällöttävä välillä. Ja paskaa. Ja. Paskaa ja kaikkea. Vedikö sä silloin samaan aikaan koko ajan? Me lähinnä join siellä, koska mulla ei ollut oikein... Fyky? Ei, mulla oli fykyä. Mulla oli fykyä, mutta mulla ei ollut oikein sitä niinku saatavuutta huumeisiin. Ei ollut kontakteja. Niin, mutta niin. Sitten siinä lopussa alkoi olemaan. Joo. Ja sitten me yritin vähän niinku selvistellä siinä, mutta mulla oli peliä semmoisen tanskalaisen naisen tai nuoren naisen kanssa, jonka nimi oli muistaakseni Nanna. Nanna. Ainoa mitä me muistan sillä, että siellä oli helvetin isot tissit. Okei, okay. Jännä. Ja, se oli myös kiinnostunut musta, mutta kun mä olin niin sekaisin ja niin kännissä koko ajan, joo. Niin ei se homma kosahti siihen. Joo, niin. Se jäi mulle mieleen. Jonka jälkeen me menin provissirokkiin ja se mitä mulla provissirokista, se taisi olla 2000. Se oli silloin, ja Rage Against the Machine oli siellä. Ai että, se on kova. Onko se ollut 90-luvun loppu vai 20-luvun alkua? Se oli 2000 mun mielestä. Joo. Meillä oli lippuja, sitten me yritettiin sitä rynnäkköä ja juostiin sen aidan yli. Ja no se rynnäkköä ei tietenkään onnistunut, ne vartijat sai mun kiinni. Ja sitten me muistan, kun mulla oli pöllityt aurinkolasit ja poliisit tuli siihen. Ja sitten se poliisi otti sen aurinkolasit mun päästä ja vähän sinne solmuun ja sanoi, että tervetuloa Seinäjoelle. Toi on niinku sitä leffasta, tulee mieleen tämän Hurrikaneesi leffa tai jostain toinen, tiedätkö? Joo. Ei elämässä ollut paljon ainakin sellaista leffakohtaista. No. Mutta pakko sanoa tuohon väliin, just kun sä sanot, että kun yleensä on se just tarve ja syy käyttää, niin ihan se monesti menee, mutta sitten onhan semmoisia kohtaloita ollut, että on jengi vaan niinku bilettänyt ja käyttänyt viikonloppuisin, mutta sitten tavallaan se on ollut hauskaa siihen asti, mutta sitten tavallaan itse se käyttäminen ja kaikki siihen liittyvä on sitten rikkonut sitä ihmistä ja sitten se on vaan mennyt syvemmälle. Ja tavallaan aluksi ei ole ehkä ollut mitään muuta tarvetta niin kuin hauskan pitoa, mutta sitten se elämä niiden huumeiden kautta on rikkonut. Niin. Ja onhan se semmoinen vähän niin kuin universaali laki kaikissa asioissa, niin kuin ihan perusasioissa, tunteissa ja missä tahansa, että jos tuntuu hyvältä, niin tuntuu myös pahalla. Mm. Ja jos tuntuu äärimmäisen hyvältä jonkun aineen takia, niin arvaa mitä? Tuntuu myös äärimmäisen pahalta. Mm. Niin. Et joku voi olla semmoinen viihdekäyttäjä, mutta sitten ikinä tiedä, mitä sinun tapahtuu, että sä voit kuolla yhteen annokseen jotain, tai joku voi tehdä sulle jotain, tai tiedätkö? Yeah. Et voi, mitä tahansa voi tapahtua. Se, niin kuin me puhutaan, se on hallitsematonta. Mm, niin. Joo, ja sitten nimenomaan tulee niitä lieveilmiöitä, ja aiankin story aika klassinen sillä, että vaihdetaan paikkakuntaa, ja sitten käydään töissä, ollaan kunnon kansalaisia, mutta saadaan aina potkut, ja aina menee se päihde eelle. Joo, mulla oli monta semmoista, niin kuin, tilannetta, että missä meinaisi käydä huonosti. Ja yksi mulle jäi just mieleen,
me lähdin sekaisin, me olin ihan sekaisin ja me, en muista mitä me oli vetänyt siinä, mutta me lähdin varastamaan yhtä autoa. Ja, sitten me olin niin sekaisin, kun me ajoin sitä autoa, me pääsin oikeastaan pihaa pidemmälle ja ajoin sen täysin semmoisen urheiluauton kylkeen. Ja se urheiluauto kuului siinä samassa talossa asuville kahdelle tyypille, joilla oli muistaakseni 100 grammaa piriä siellä kämpässä. Joo. Ja ne juoksi sieltä pihalle ja ne olisi varmaan oikeasti niin, tehnyt mulle jotain todella pahaa, mutta sitten poliisit tuli. Joo. Ja ne pelkäsi sitä, kun niillä oli sitä vauhtia siellä. Joo. Ne lähti saman tien karkuun sinne, kun se ei halunnut jutella poliisin kanssa. Joo. Ja ne poliisit nappasivat tietenkin mut siitä. Ja, niin se oli yksi semmoinen kanssa tilanne. Siinä olisi kyllä varmaan käynyt huonosti veikkaa. No me veikkaan, että ne olisi kyllä vedellyt mua huolella turpaa. Jos ei jotain enemmänkin. Mutta se, miten me lopetin, oli siis silleen, että muutin tänne Tampereelle. Ja taas semmoinen ajatus, että me lopetan huumeiden käyttämisen. Muutin Hervantaa, tulin kouluun. Hervannan ammattikoulu ja se oli semmoinen kolmio, missä me asuttiin. Ja mulla oli taas tosiaan se ajatus, että nyt me lopetan ja tämä koulu tekee sen. Mikä se vuosi oli? 2001. Joo. Eikö 2000? 2000. Joo. 2000. Ja menin tutustumaan sen mun kämppikseen ja sitten se veti piriä siellä. Joo. Eli siitä lähti heti se mun niin kuin yritys lopettaa. Mutta se oli hyvä homma, koska sen jälkeen me vedin niin paljon, että me hakeuduin sille koulukuraattorille. Ja se sanoi mulle siis siitä, kun me en ollut käynyt koulussa, että sun pitäisi päästä lähteä hoitoon. Joo. Ja siitä me sitten lähdin hoitoon. Vähän enemmänkin siihen tietenkin liittyy silleen, että me retkahdin varmaan 3 kertaa sen jälkeen. Mutta se viimeinen retkahdus oli niin paha, että me vedin 5 vuotta joka päivä. Ja sitten mulle vaan, kun me heräsin, tämä oli se hetki, milloin me täysin, me heräsin tuolla lammin päässä semmoista asunnosta, mulla oli semmoinen puolikas patia, millä me nukui, ja semmoinen pontso, pöllytty pontso peittona. Ja sitten mä heräsin, ja se kun kämppä oli täynnä, se on siellä niinku muovikasseja täynnä ruiskuja ja neuloja. Sitten mun kaveri oli siinä, semmoinen puukko kädessä, kaiversi tämmöistä pöytää ja selitti jotain tarinaa, mitä se oli kertonut 7 vuotta sitten jo. Ja sitten kun mä olin käynyt jo niissä itsehoitoryhmissä ennen sitä, niin sitten mä tajusin sen todellisuuden. Et me kävelin peiliä ja me kattelin itse. Mä olin semmoinen luuranko vaan, niin kuin, me oli pelkkä luuranko. Joo. Ja siinä mielessä, niin muistaakseni oli itkemään ja totesin, että nyt saa riittää. Se ihan siitä heti loppunut, että mulla oli semmoinen tapaaminen, semmoisen, kun mä olin menossa vankilaan, niin mulla oli ton mikä kriminaalityöntekijän kanssa tapaaminen. Mun piti hänelle kertoa kronologisesti mun rikoshistoria. Ja me kerroin sen rikoshistorian, tää oli aika lailla heti sen jälkeen. Joo. Ja sitten sen jälkeen, kun olin kertonut se rikoshistoria, me joudun samalla käymään sitä mun historiaa läpi ja käymään niitä tunteita läpi, niin mä aloin itkemään ja romahdin totaalisesti ja sanoin, että se oli se. Ja sen päivän jälkeen mä en ole käyttänyt huumeita ikinä. Se oli vuosi? Se oli 2002. Mut joo, hei, niin kuin sanoit, että sä menit sille Kritsin työntekijälle tai kriminaalihuollon työntekijälle, ja sit siinä avauduit, ja se tavallaan tuli se, että nyt tää paska loppuu. Joo. Leikö sä sitten niinku selvitpäin linnaa? En. Se oli siis semmonen, mä en muista, se oli semmonen, että piti käydä rikoshistoriaa läpi siinä, ja, mutta sit se tuomio oli lopulta, emme saanut ikinä vankilatuomio. Niin sä et käynyt vankilassa? En. Joo. Me olin puukottanut jotain äijää Kokkolassa. Se oli törkeä pahoinpitely ja, siitä jouduin sitten vastaamaan. Että mä en oikein muista sitä, että tiedätkö, sit on kuitenkin 21 vuotta. Niin, mä muistan sen, kun siis kyllä mä muistin, että puukotin sitä äijää. Se oli semmoisella linkkuveitsellä, ettei se ollut mikään semmoinen mora, vaan se oli semmoinen. Puukotin kuitenkin. Sekin oli niin, se oli niin tyhmä juttu. Missä se lähti? No, me oltiin Kokkolassa ja me oltiin vedetty pillereitä koko ilta, jotain pillereä, bentsoja. Ja sitten me mentiin sen baariin siellä Kokkolassa ja pelattiin biljardia, niin joku äijä, mun kaveri vahingossa tönäsi jotain äijää siinä, kun se pelasi biljardia. Niin sitten mun kaveri meni vessaan ja se jäbä seurasi mun kaveria vessaan ja se löi nyrkillä päähän sitä kaveria sen vessassa. Sitten mun kaveri tuli kertoon se, mehän tietenkin kunnon sekopäinä kilahdettiin siitä ja aloitettiin se mylly. Joo. Ja sit se meni aikamoisesti tappeluksi. Joo. Linkkuveitteet liehuja. Pohjanmaa. Niin. Mutta siis onneksi se ei kuollut siihen ja
kaikki selvisi hengissä. Ja... No se, ei se kuollut siihen. Niin. Se oli joku johonkin käteen osu silleen. Että... Ja just se, että ja just se, kun me näitä vanhoja puhutaan, niin jos rankkoja asioita ja me nauretaan, niin se voi näyttää ehkä oudolta, mutta se ehkä johtuu siitä, että me ollaan puhuttu näistä niin paljon ja me ollaan totuttu käsittelemään asioita aika mustalla huumorillakin. Niin, nimenomaan me ollaan täsmentää, että kun me nauretaan näille jutuille, ei johdu siitä, että ne ei olisi vakavia asioita, jep, vaan se johtuu siitä, niin kuin Kaapu nimenomaan sanoo, että me ollaan käsitelty näitä asioita ja se huumori on sellainen tapa niin kuin selviytyä sitä. Oikeasti ne jokin jutut on aika helvetin hauskaa. No on siellä sellaisia hauskaa, niin kuin, että, oh, sille, että ne on vakavia, mutta jos niistä olisi kuvattu oikeasti joku leffa, niin se menisi tragikoomisen puolelle. Niin. Ja sillä, että mä niin kuin, just sitä, että ei ole mitään... Meillä kummallakaan ei mitään sankaritarinoita kerrottava, että vitsi oli hirveä gangsteri tai massipäällikkö tai joku tiedätkö, pirikeisari jossain. Ei todellakaan. Siis, jos Rovaniemekin miettii, niin ei siellä ollutko kaksi huumetta. Siellä oli, niin, siellä oli amfetamiini ja kannabis. Mutta sitten sinne alkoi valumaan pikkuhiljaa muita huumeita. Pääasiassa niin se saatavuus niiden huumeiden osalta rajoittui lähinnä kannabikseen ja amfetamiini. Ja kyllähän sieltä muitakin huumeita sai, mutta ne maksoi paljon ja ne oli harvemmin saatavilla. Niin sä et pyörinyt niihin aikoihin siellä enää, kun oli toi kuvattu toi Rain Day Spotting? Me tunnen ne kaikki tyyppiä. Ai tunne? Tunne. Mutta oliko sä tavallaan, oliko sä ollut niissä periaatteessa niinku... Ei, me oli puhtaana silloin. Niissä oli puhtaana silloin? Me oli puhtaana silloin, joo, eli selvinpäin. Ja, mutta yksi niistä tyypeistä on yksi mun parhaimmista kavereista sieltä. Ai joo. Sitä elokuvaa. Ai joo, okei, okay, joo. Ja varmaan aika moni tietää Rain Day Spotting, mikä perustuu nimenomaan Rovaniemen huumemaailmaa. Ja... Joo, ja me tunnen sen päähenkilö, joka kuoli myös. Joo, se oli kyllä surullinen loppu, mutta... Sillä oli surullinen loppu, joo. Mutta sehän se on, surullinen loppu. Surullinen loppu. Niin. On semmoinen lisäinen sanonta kuin vankilat, laitokset tai kuolema. Niin, vankilat, laitokset tai kuolema. Ja laitokset, yleensä joku mielisairaala. Ja ehkä tämä meidän podikin vähän, niin kuin se meidän... Oho. Tein sen taas. Nyt se tuli, jep, niin. Jep. Ei saanut nauraa tämän kovampi. Mutta mihin se perustuu? Tavallaan, niin. Ai oho, että tein sen niin taas. No, se perustuu siihen, ja yksi varmaan syykin, miksi me Kaapon kanssa aloitettiin tämä podcasti, että koska elämähän jatkuu sen jälkeen, kun me ollaan selvinpäin, jep, koska Kaapo on sitä puhunutkin muissa medioissa. Ja TikTok, Instagram, Kappi Savolainen. Seuratkaa. Myös tässä, niin kuin, kun ollaan oltu selvinpäin, me sanotaan puhtaana, niin, niin tavallaan se addiktio jatkuu, ja se huumeiden käyttö on meille vaan semmoinen, me sanotaan aina, että jäävuoren huippu, että se on niin kuin semmoinen, se on se tavallaan se, mihin me päädytään lopulta. Et me ei päädytä mihinkään peliaddiktioon tai seksiaddiktioon tai johonkin muuhun urheiluaddiktioon tai syömisaddiktioon, joita meillä varmasti on molemmilla noitakin addiktioita, mutta se lopullinen päämäärä tai mihin me päädytään on ne huumeet, että se loppuu tasan tarkkaan siihen. Mutta myös tässä meidän pitkällä matkalla selvinpää on ollut miljoonia muita addiktioita, mistä me varmaan puhutaan joskus myöhemmin lisää. Niin, ja yleensä se, kun tulee se, oho. Tein sen taas. Toi tuli aidosti. Niin jo. Mut sitten... Onko sä ajanut ikinä jostain toisesta kaupungista ja katsonut itseä peiliä ja okenut itsellä, että oho, tein sen taas. En mä tiedä, mihin toikin viittaa. Mutta tavallaan just se, että aina se, että addiktilla on se hulluus, että sä teet sen saman asian toivon niinku erilaista lopputulosta, mutta se lopputulos on aina se sama paska. Se on aina se sama paska. Aina se lopputulos yleensä, jos sä teet jotain pakonomaista addiktiota, niin se johtuu siihen tyhjyyden tunteeseen ja siihen, että miksi mä teen tämän taas. Mm. Että tuntuu pahalta. Ja se hullu juttuhan on just siinä, että sä tiedät, mitä tässä tulee tapahtua, joo, ja sä silti teet sen. Pakko, koska saa ihan vähän hyvä olo. Eikö se on se pakko mieleen? Niin kuin, miten se niin kuvailet pakko mieleen? Pakko mieleen on siis se on sellainen, että mun on pakko, että mä oon niinku riippuvainen sitä asiasta, että se tuo mulle hetkellisesti niinku merkityksen ja hyvän olon tunteen, jotta mä unohdan mun oman se ahdistuksen ja sen paha olo, mikä mun sisällä on. Ja sitten joka tapauksessa mä teen aina sen teon, oli se mikä tahansa pakko mieleen, niin aina se päättyy siihen, että mä tajuan, että tämä ei täyttynyt mua, vaan tulikin huono olo. Ja sitten se niinku tavallaan rumasti sanottuna, sä panet sinä itseäsi hanuriin. Mitä sä ajattelet, kun sä pakko mieleen? Mitä ajatuksia sulla on silloin? Me kuulostaa ihan terapeutta. Mitä ajatuksia sulla on silloin? Yleensä on sellainen ajatus, että pakko saada tämä maaliin, jotta mä voin todistaa itselleni, että mä olen arvokas. Mutta onko sulla myös sellaisia ajatuksia siinä, että kun sä oot tehnyt sen asian, niin sä mietit, että mä en ikinä tee tätä uudestaan enää. Kunnes seuraava päivä, tavallaan semmoinen leffa kuin murmelipäivä. Joo. Tiedätkö sä leffa? Joo. On. Nimenomaan käyttäessäkin toi sama oli, että joo, niin käyttäessä oli ihan toi sama, että muistankin yhden kerran, kun mä olin semmoisessa hakemassa Subutexia yhdeltä joku puliukkokämppä se oli. Sitten satoi ihan törkeästi vettä. Mä menin semmoisen pellon yli, mikä oli ihan mutainen.
ja mä ryömin sen yli siis polvia myöten. Mä olin ihan varma, että mä hukun sinne. Mä muistan, kun mä huusin yläkertaa, Jumala, jos mä tästä selviän, niin mä en vedä ikinä. Mm, mm. No, mä pääsin sen pellon yli ja mä menin sitten mun kaverin luo ja vedin. Niin, no siis mulla on ihan sama, mulla on ihan tismalleen sama kokemus. Mä oon sanonut, että Jumala, jos mä selviän tästä, mä en ikinä tee tätä uudestaan. Kunnes mä taas huomaan tekeväni niin se uudestaan. Niin, heti kun on vähän silleen niin kuin selvinnyt siitä, niin on silleen, että fuck you ja lähtee vaan menee. Niin, ja yleensä sitä sanookin itselleen siinä tilanteessa, että ei täällä mitään väliä, nyt mennään. Niin, ensi maanantaina niin. Sitten voi lopettaa. Niin, niin. Jep. Mutta joo, tosiaan niin itsekin tuossa vähän sivuutin sitä, että on tullut jotain käytettyä, mutta... Se on vähän niin kuin silleen, kun joku nainen pyytää sen luo ja sanoo, että tuu 30 minuutin päästä, niin sä lähdet saman tien sinne. Niin, ootat sillä alaovella. Niin, ootat sillä alaovella. Milloin sä laittaa sitä viestiä? Se on paikalla, niin. Miksei vastaa? Ja sä laitat jo etukäteen viestiä, että me on täällä jo nyt. Sä sillä hetkellä siellä, kun se laittaa sen 30 minuuttia, niin se oot jo siellä. Niin jo, niin, niin jo. Niin. Sitten se laittaa, että nyt voi lähteä. Sitten, no itse mä olen jo vähän aiemmin. Niin, sä hakkaat sitä ovea siinä. Just näin. Mutta joo. Äijällä on kyllä mielenkiintoinen historia. Mulle tää oli kivaa keskustella, koska mä en ensinnäkään tiennyt. Yksi päivä juteltiin, kun oltiin samaan aikaan töissä, yhdessä mestassa, ei kerrota nimeä. Kun sä sanoit, että se on kiusattu, se oli jotenkin mulle uusi juttu. Mä en tiennyt, että äijä on kiusattu, koska mun on tosi vaikea nähdä, että äijää joku voisi kiusata, koska mä oon tottunut sut näkemään vaan niinku vapaa-ottelijana, skrodena ja silleen. Niin se on tosi mutta se on ollut tosi kiva päästä vähän siihen äijänkin herkkään puoleen, mitä ei ihan hirveän usein näe. Tai se, että siellä on joku haava taustalla. Joo, ja se kiusaaminen ei ollut mitään sellaista niin pientä kiusaamista. Niin. Et me muistan, mutta pakotettiin syömään jotain ulosteita ja, hakattiin. Ja heitä on sairasta. Ihan sairasta. Ihan sairasta. Tämä on niin kuin, tuota paskaa edelleen. Ja niin kuin tiiäks, niin kuin, siitä tulee semmoinen, me muistan semmoisen niin kuin olon itsellä, että mun teki mieli niin kuin tappaa ne tyypit. Niin kuin, mulla oli oikeasti semmoisia ajatuksia, me muistan, että me niin kuin fantasioon siitä, että... Niin kuin, tiedätkö, että se helpotti sitä oloa, kun me luin semmoisia fantasiakirjoja paljon ja elin semmoisia fantasiamaailmassa. Mm. Mulla oli sitten statuoituna se fantasiakirja tuohon kansitaan. Eikö sitä uusi statuointi muuta? Oh. Mä huomioin sen yksi päivä, kun olit ilman paitaa. Joo, ilman paitaa. Ja niin me fantasioin siitä, miten me kostan niille kiusaajille. Ja joka ilta me niin mietin sitä, että miten me sen teen. Ja se, niin kuin, että siitä ei olisi ollut oikeasti pitkä matka enää semmoisen oikeaan, että mä olisin tehnyt jotain. Mm. Niin oikeasti semmoista, mikä olisi... pilannut mun elämän totaalisesti. Olisin oikeasti tappanut jonkun. Ja, niin kuin, mutta sen se kiusaaminen saa aikaiseksi. Tätä on tänä päivänäkin paljon. Niin. Tämän takia niin kuin jengiä kuolee koulussa, varsinkin Jenkeissä. Niin nimenomaan. Ja on Suomessakin. On. Kaikki tietää Suomen historian, mitä on tapahtunut. Niin kuin, että, just näin. Mulla oli ihan samanlaisia ajatuksia silloin. Ja miten me selvisin siitä oli elokuvat, kirjat ja tämmöiset asiat, että me pääsin semmoisen fantasiamaailmaan, missä me niinku näin itteni semmoisena sankarina. Ja se johti mut siihen, että me päätin, että me teen sillä asialla jotain, joka oli semmoinen positiivinen suunta tavallaan, niinku, että menin sen nyrkkeelle. Mm. Joo, jep. Tuo on kyllä siistiä. Kiva kyllä jatkossakin kuulla lisää. Varsinkin niin moni aihe, mitä me tullaan käsittelemään, niin me tullaan käsittelemään lapsuutta ja nuoruutta, koska siellä tulee niin moni asia. Mulla on vittu niin paljon tarinoita, niin. Että... Mä muistan, kun puhuttiin. Ei riitä tämä aika siihen. Niin, ja mä muistan, kun puhuttiin, niin kaikki ei vitti kertoa. Kaikki ei ole julkaisukelpoisia. Ei ole. Me viittasin yhteen tarinaan tuossa äsken. Joo. Mulla tai mielessä yksi tarina, mikä sä kerrot viime työvuorossa, mutta mä en siitä puhuttiin. Se oli hauska. Tämä on ikävää niin kertoa tämmöisiä juttuja, että vähän niin tiisataan, niin kuin, että meillä on joku juttu, mitä me voidaan kertoa, mutta ne on semmoisia juttuja, että niitä ei oikeasti, niin kuin, ei niitä vaan voi kertoa. Mutta ehkä me jossain kohtaa jotain kerrotaan. Ehkä, sit kun tulee kirja. Niin. The book. Mut joo, niin, me sitten tavattiin, ja mä olin siis silloin hoidossa nuorten huomekuntoskodissa, kun me tavattiin, kun sä olit ollut 11 vuotta raittina. Miten sä päädyit sinne? Mä olin 20-vuotias, joo, ja mä olin niin kuin katkon kautta mennyt sinne, mutta se, miten mä päädyin sinne, niin toi mun päihteiden käyttö, niin kuin tuossa puhuttiin, niin aina tarvii jonkun syyn tai joku perimmäinen syy. Eihän sitä silloin tiennyt, kun veti tavallaan, että mikä se syy on. Mutta kun tässä on vuosia itse tutkiskellut ja puhunut niitä asioita, niin näkee aika selkeästi taaksepäin. Mutta siis mun lapsuus ja nuoruus on siis silleen ollut, että mulla oli tosi hyvät lähtökohdat sillä lailla, että oli niin kristillinen perhe tai että isä on uskossa ja äitikin on ollut tai on uskossa. Ja oli sellainen aika idyllinen kristitty perhe ja oli aika tiukka kuri, sen mä muistan, että oli sellainen niin kuin tosi. Joo, se perustui varmasti siihen, että oli erilainen moraali ja arvomaailma kuin tosi monella muulla. Mutta se, mikä tavallaan itteni rikkoi, niin oli silloin, kun mä olin 7-vuotias, sitten vanhemmat eros. Ja mä muistan siitä, kun siitä ei hirveästi puhuttu mitään, eikä käsitelty mitään, ja eikä mä osannut kysyä, että miksi faija lähti ja miksi te erositte.
Niin ei mun mitään hajua siitä, mutta mä muistan vaan tilanteen, kun me saatettiin isä juna-asemalle ja pyrittiin lunta ihan törkeästi ja me oltiin mä ja mun veli ja meidän äiti ja sitten isä oli siinä junalla, sillä laukku ja se oli vielä just siinä juna-ovella, vähän niin kuin se elokuvassa, sitten se vilkutti. Niin mä muistan se elävästi, se tuntui ihan hiton pahalta. Mä olin sille, että okei, että faija lähtee jonnekin, mutta mä en tiedä, että milloin mä näen sitä seuraavan kerran. Mä muistan, kun mä joskus koulussa kirjoitin tuosta kirjeen, kun piti kertoa joku ehkä elämän kipeä juttu. Se oli niin kuin, ja nytkin kun mä puhun siitä, niin vähän tuntuu niin, silleen. Niin, me saan kiinni. Joo, tuntuu vähän pahalta, mutta sille, että tavallaan ei tunnu enää pahalta, mutta se pikkupojan puolesta tuntuu pahalta. Että tavallaan näkee se äijä hädän ja mihin se sitten johti. Ja sitten tosiaan, kun kukaan ei oikein selittänyt, että ehkä oli joku, että äiti sanoi joskus, että ei enää rakasteta toisiamme. Joku ehkä tommonen, hän muisti, mitä se mulle kertoo? Niin. Silleen, että okei, selvä. No, ei siinä mitään. Mä jonkun lailla sen homman kanssa pärjäällä. Me nähtiin faijaa aina joka kuukausi, joka toinen viikonloppu. Ei joka toinen viikonloppu, joskus niin kuin kuukauden välein. Isä asui niin kuin Ahvenanmaalla. Me lennettiin lentokoneella sinne. Ne oli kivoja reissuja, oli kiva olla isän kanssa. Mutta sitten oli semmoinen keissi. Mikä vuosi oli? Vuosi oli itse asiassa 2000. 2000? Joo, 99-2000. Niin. Mä menin Pirjan Hervannassa. Mietin Kelaa. Meillä on aika hauska ikäero kyllä. Oh. Äijä oli silloin niin kuin menossa jo, ja mä olin niin kuin tavallaan menossa rikki niin. Ja tulossa perässä. Kyllä. Mutta joo, mä muistan sen, kun sit meidän perhetuttu, se oli 19, se sairastui aivokasvaimeen. Mä en tuntenut sitä kovin hyvin, mutta se oli mun äitin porukoitten niin kuin perhetuttu, ja me pyörittiin niiden kanssa. Mä muistan, kun se sairastui. Ja mä muistan, kun se niin kuin sitten myös tuli terveeksi. Ja muistan semmoisen hetken, kun saunassa istuttiin minä ja tämä kaveri ja sen isä. Ja sitten siinä mä muistan, kun se sanoi, että hän on nyt terve, että hänellä ei enää aivokasvainta. Sitten mä muistan, että mä eka kerran kysyin, että vitsi, että jos toi tulee mulle. Sitten mä muistan, kun se sanoi, että se on niin harvinaa, että ei se tule. Mä jotenkin se alkoi silloin jo ahistaa, mutta sitten se sairastui uudelleen. Se uusiutui. Ja sitten se joutui niin kuin saattohoitoon niiden himaan. Me oltiin siellä joskus yötä, niin mä muistan sen. Se oli niin kuin, tiedätkö, siinä kuoleman partalla siinä sängyllä. Mä muistan, että se nostettiin jollain nostureilla sitä kaveria. Ja se jäi mulle niin, se piirtyi mulle itselle jotenkin tosi syvälle. Sitten mä muistan vain yksi aamu äiti vaan sanoi, että nyt se on kuollut. No joo. Sitten mä olin, että okei. Okay. Ja ei sitä koskaan oikein käyty läpi, eikä mä osannut kysyä mitään. Mutta se tavallaan siihen, että me isä lähti, se vei mun turvattomuutta, loi mun turvattomuuden, koska ei ole sitä isän turvaa. Ja sitten tuommoinen niin tapahtuma, mikä jätti mun trauman. Niin mä aloin ahistua ihan todella pahasti siitä ja sitten mä aloin luomaan semmoisen oman mielikuvitusmaailman neuroosia avulla. Tai sitten kun mä aloin pelkäämään kuolemaa, mä muistan, mä rupesin pelkäämään aina, että mä kuolen syöpään tai just aivokasvaimeen tai ihan mihin tahansa. Tai jotenkin. Katoiko se kaikista kirjoista, että mitä oireita jossain tuommoisessa? En vielä niin nuorena, niin, mutta sitten vanhempana. Mutta silleen, että mä muistan, että mä sairaalasarjat ahistin ihan törkeästi, kun mä himassa niitä katoin. Niin mä rupesin pelkäämään sitä, että mä kuolen tai joku mun läheinen kuolee ja sitten tulee semmoinen maailma, että mä luulen hallitsevani, eli tulee niin kuin OCD, mulla puhukin OCD, neuroosit, eli mä kuvittelen, että mä pystyn omilla teoilla hallitsemaan sitä, että mihin mä kuolen, milloin mä kuolen ja kuoleeko mun läheinen. Eli mulla on tämmöisiä tarkisteluita, että mun piti vaikka tarkistaa hellaa tosi monta kertaa, se oli aika lievä vielä ja sitten alkoi koko ajan vaan paheni, niin mun piti vaikka vetää vessanpönttö. Mulla oli aina semmoinen parillinen luku, 4, oli aika ok jo, 4 tai 8 ja sitten mun piti kulkea ulko-ovesta monta kertaa, kun mun piti aina ajatella, että jotenkin tosi puhtaasti, kun mä teen tämän mun toimintoja, että mä tunnen oloni turvalliseksi. Niihin alkoi menemään ihan hitosti aikaa jo lapsena. Ja mä muistan, että sitten jossain yläasteella mä myöhästelin koulustakin sen takia, kun mä jäin johonkin postilaatikon kohdalla jumittaa, kun musta tuntui, että mä en voi mennä sen postilaatikon ohi, että vitsi, mä ajattelin tämän postilaatikon kohdalla syöpää, mun pitää ajatella jotain muuta. Sitten mä ajattelin jotain muuta. No alkaa olla niin vähän tosi psykoottisia oireita. Joo, niin. Sitä oli tosi vaikea selittää, mutta niin mun mieleen pitää olla koko ajan puhdas, kun mä olin luonut semmoisen oman maailman. Joo. Me samaistun tuohon, koska mulla oli myös se oma maailma. Joo. Ja just sillä lailla, että sitten jos mä vaikka kävelin jonkun, mulla oli aina tiettyä, että joku kulma, mistä mä kävelin, mä kävelin sen kulman ohi, mä olin, että tässä ei saa ajatella mitään, tässä ei saa ajatella mitään, syöpä. Voi perse, sitten mä piti kävellä takaspäin. Joo. Uudelleen, tässä ei saa ajatella mitään, tässä ei saa ajatella syöpä. Tuli aina siitä kohtaa. Oliko sulla ikinä semmoisia, että sun piti tehdä joku asia nopeasti, jos sä saat tehtyä sitä nopeasti, niin sitten sulle tulee se asia, mitä sä mietit? Joo, ja se meni. Tuommoisia neurooseja. Joo, ja sitten mun piti monta kertaa, kun mulla oli jotkut tietyt kulmat ja kaikki. Niin kuin, että missä mun piti ajatella, mä olin spotannut oikeita paikkoja, missä kaikki pitää ajatella oikein, sitten mä aina juoksin teikö paikasta toiseen. Joo. Ihan kaista hullu. Tätä jatkuu 23 vuotta, mieti. Vieläkin jatkuu vähän. Ja vieläkin. Mietin, että se sitten seiskolla, mä olin hiton levota ja ahdistunut ja käytöshäiriöinen, mutta mä harrastin kaikkea, mä olin urheilussa hyvä, tulin tyttöjen kanssa toimeen,
kaikkien kanssa toimeen. Mä olin hauska ja mulla oli kavereita ja joo, ei mut paljon kiusattu. Mä muistan, kun jotkut kiusasivat meitä siitä, kun meillä oli mikro. Niin, ymmärrän. Se kiusaaminen voi tapahtua mistä tahansa asiasta, kun olet vähänkin erilainen. Tai sitten ei tarvitsisi mitään syytä. Kun... Niin. Mulla on nyt mikro. On nyt mikro? Oh, mulla on oma autokin. Käytätkö sinä sitä? Käytän mä välillä. Auto. Niin. Ja mikro. Mikro, mutta ei tarvitse aina mikroa jättämään sen ulkona. Tai kun olisi voinut sanoa sen pikkupäivän, että hei, sulla on nykyään mikro. No ei vaan. Vitsi, vitsi. Sitten menin 7. luokalle yläasteelle. Mä olin 5 vuotta normiluokalla. Niinku, mutta sitten mut siirrettiin pienluokalle. Elikkä tarkkaan luokkaan. Erityisluokka. Niin, Erkka. Erkka. Onko se Erkka? Saatteko se Erkkaksi? Erkka luokkalaiset. Eikö puu- ja palikkaluokka? Niin, niin oli palikka, eikö palikkaryhmä. Se oli palikkaryhmä. Joo, mutta siirrettiin sinne, kun mä olin niin häiritsi kaikkia tunteja, mutta aina pakko painottaa sitä, että mulla oli ihan normia aineet. Ei ollut mitään helpotettuja, tiedätkö, tavutettuja niin, aakkosia. Niin, tai... niin oli miekin erityisopetus. Joo. Joo. Mutta siis munhan yläasteen keskiarvo oli 8,3. Joo, mulla oli 6. Me oli paljon huonompi kuin sinne. Mutta tässä ollaan, hei. Tässä ollaan, hei. Ja hyvin menee. Niin, oho. Oho, tein se taas. Mut, joo, hito hyvä. Joo, mutta se yläaste oli kyllä silleen, että siellä alkoi ne ahdistukset. Mua passitettiin silloin psykiatriin ja mä muistan, kun mulla oli tämmöistä kuulokkeita aina, mä kuuntelin just jotain rockia ja just jotain himiä. Ja sitten mä olin menin sinne psykiatrille, se istui mun vastapäätä ja se kyseli mut, että mulla oli koko ajan luurit korvilla. Mä en puhunut ikinä mitään. 45 minuuttia kulin 37 kilometriä taksilla kotoa sinne istumaan hiljaa. Sitten se kysyi, mikä sun aiste? No en vittu tiedä. Se pipohommahan on semmoinen... Niin mulla oli kans aina silloin alussa, kun tuli raittiiksi, niin, niin mulla oli aina pipo päässä, kun mua ahdisti niin paljon. Joo. Sä, muistatko sä alun? Se on tosi ahdistava. Ihmiset tulee juttelemaan sulle, niin sä istut jossain pussissa. Ja, tai oikeastaan tää kuvaa sitä paremmin. Sä istut jossain pussissa ja ajattelet, että kaikki miettii sua. Niin joo. Se on niin itsekeskeinen ajatus. Sä en ole tietenkään millään tavalla totta. Ei. Koska kaikki ne pussissa olijat luultavasti miettii itseänsä. Jep. Mutta se kokemus siitä, että sä ajattelet, että ne muut... miettii mua on niin paljon, että välillä joutui niinkö lähteä sitä pussista pois. Joo. Tai sitten joku toinen semmoinen, me muista, me olin himassa tuolla Armonkallossa, ja mulla oli semmoista housut, ja tota, me lähdin kävelemään himasta kaupungille, sitten me näin sitä niinkö ikkunasta ne housut, joo, mitä me näytän niissä housuissa. Mun mielestä me näytin niin hirveältä niissä housuissa, että me kävelin takaisin vaihdoin housut. Joo. Tiedätkö? Joo, tiedän. Että oli niin huono itsetunto, että ei kestänyt. Niin kuin, että jollain vitu housuilla olisi jotain merkitystä. Et kuinka monesti kävelet tuolla ja katsot ihmisten housuja? No enpä juuri koskaan. En mä oikein yhtään kenenkään housut. Niin. Niin. Ellei. Niin. No ei niin. Mä siihen. Niin. Mutta se on eri asia. Niin on. Ne on hameet, mikä kiinnostaa. Niin, jep. Mutta ei itse asiassa kiinnosta se hame. Ei. Ei. Mutta joo, mutta se ihminen personana. Niin. Mutta tosiaan, joo, siis se munhan sitten eskaloitu se tilanne siihen, että... Olikohan mä 9-luokalla? Mä olin aina vannonut, että mä en käytä päihteitä, enkä juo alkoholia. Oli kesä 06, kun mä olin vielä, muista 2013. Se oli ihan unelmien kesä. Meillä oli tosi tiivis kaveriporukka ja kaikki oli hauskaa ja skeitattiin ja tehtiin kaikkea. Mä muistan silloin, että mä en tule ikinä käyttämään päihteitä, koska mun yksi isoveli käytti ja joutui ongelmiin, rikoksia teki ja muita. Mutta mä katsoin sitä ylöspäin, totta kai aina. Ja hänellä oli semmoinen tietty maine kyllä sillä kylällä, mistä mä olin kotoisin. Niin mä väitän, että jatkossakin aika monelta turpasalta saatoin välttää sen takia, kenen veli mä olin. Mutta, ja sitä käytin silloin tosi veemäisesti hyväksi ehkä joskus. Mutta se että mä olin 9-luokalla, mä muistan, kun ekat kännit sitten kuitenkin tuli vedettyä, joku haki meille, sitä mä tiedän kyllä, kuka se haki, mutta en sano sen nimeä. Niin... Älä sano nimeä. Joo, ei nimiä. Aappo. Aappo, joo, tääkin oli Aappo. Se on sama Aappo. Sitten se muutti Rovaniemeltä sinne. Se on kuolematon Aappo. niin, tota, vedettiin sixpack lonkeroa ja sitten mä... heitin sen huiviin ja ensimmäistä kertaa tuli, mä istuin silloin paskalla, mä katsoin vessapaperirullaa, niin musta tuntui, että se leija oli siinä ilmassa. Mä en tiedä, mä olin vanikännissä. Sitten mä aloin vaan nauraa ja mä olin, että hitto mua ei ahista, eikä pelota, eikä mä mieti, että milloin mä kuolen tai mihin mä kuolen. Ja se oli se... Olisi neuroosikki lähtenyt tavallaan. Joo. Mä eka kertaa, tiedätkö, mä en miettinyt, että mua ahistaa kuolema. Niin sitten se oli vaan silleen, että siitä lähtien mä venasin aina, että tulee vaan viikonloppu, että pääsee juomaan. Ja kyllähän sitä pystyy porukalta aina niin kuin salamaan. Aina kun tekosyy, mä menen kaverille yöksi tai meillä on joku juttu jossain. Ja sehän hyvin kuvaa sitä pakkomielettä, että sä mietit niinkö jo etukäteen. Että jos sä mietit jotain pippaloita, joku semmoinen, jolla ei ole päihdeongelmaa, niin se miettii varmaan, että se on kivaa se pippalo, olisi kiva nähdä kavereita. Jeep. Jotain tuommoisia ajatuksia, mitä meillä ei ole. Jeep. Ja tota, me mietitään sitä, että paljonko sillä on juotavaa, riittääkö tämä mulle. Niin. Ja niin kuin, voidaanko me juoda sitä? Ja ne on aina tuommoisia päihteisiin liittyviä niin ajatuksia. Sillä, että pysyy siinä pumpuissa, niin se on tärkeää. Mitä normaali ihmiset miettii?
Ei varmaan sitä, että mitä muut miettii. Niin. Mutta joo, siitähän se homma sitten lähti eskaloitua. Ja ysin jälkeen mä menin sitten ammattikouluun. Mä siis olin aina viikonloppuisen juonut ja se oli selkeä ratkaisu itselle siihen ongelmia. Mä lopetin sen psykiatrinkin, kun mä ajattelin, että en mä halua puhua kellekään, että ei mun tarvi. Mä muistan, kun mä olisin halunnut Pop Jazz -konservatorioon, koska mä soitin rumpuja, mä olin musiikallinen edelleenkin. Mutta mä muistan, kun Opo sanoi, eikä mitään katkeruutta Opo kohtaan, se oli hyvä äijä, mä muistan sen, mutta se sanoi mulle ehkä silleen, että ajatteli vaan mun parasta, että ei tosta saa ammattia, että se on kivinen tie. Mm. Että keksi joku muu. Mä lähdin rekkakuskiksi. Yhdistelmä ajan. Toikin on niin älytön juttu, niin tämä nyt vähän poikkea aiheesta, mutta toi on niin älytön juttu, että joku opettaja sanoo sulle niin jostain, mitä sä ei ole itse tehnyt ikinä, että sä et pysty tekemään sitä. Niin. Siis miten niin yleisestikin ottaen, kun miettii tätä nykyyhteiskuntaa, niin minä muistan myös opettajia, jotka on sanonut, että ei susta tule ikinä mitään, ja niin kuin sulle sanottiin, että tee jotain muuta, ala rekkakuski. Se ei sanonut sulle jotain rekkakuskiksi, mutta se susta tuli rekkakuski, niin tee jotain muuta. Niin minua oikeasti vituttaa niin se, että miten joku voi sanoa jollekin, että sä et voi tehdä sitä, että sä oot ikinä itse tehnyt sitä. Niin. Se on ihan, niin kuin, se on ihan älytöntä. Se on niin. Vähän sama kuin sä oot lukenut, eikö sanot jostain kirjasta, että se on huono lukematta sitä kirjaa. Jep. Just näin, mutta se on se mentaliteetti tavallaan, mikä on ehkä muuttunut meidän sukupolven myötä, kun se silloin, että oli sille, että homma itsellesi varma ammatti, jotta ei tiedä rahattomaksi ja elämä ei mene päin persettä. Mutta kun nykyään tajutaan se, että pystyy uudelleen kouluttautumaan ihan milloin vaan. Tämä sosiaalinen media. Niin, jep. Ja palomieskoulussa, tai siis pelastusopistossa, kun oli, niin vanhi, joka valmistui rinnakkaisluokalta, oli 49. Niin. Ihan tikissä. Eli kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Samaa mullekin sanottiin, kun mä aloin vapaaottelemaan. Jotkut sanoivat, että ei tosta tule mitään. Mm. Niin. Miten se kävi? Tulihan siitä. Mä olin 11 vuotta ammattilaisvapautta. Niin. Tuhosin venäläisiä. Niin, mietin sitä. Kyllä nekin mut tuhos välillä, mutta... Joo. Me ottelin 4 eri venäläistä vastaan ja voitin niistä 3. Joo, kova. Myös suomalaisia vastaan. Joo. Niin. Mut joo. Se on niin kliseistä, susta voi tulla mitä tahansa haluat, niin. Kun sä uskot siihen. Mietin, kun nuorena kuulutaan sun silleen. Niin. Lähden kuulikin, mutta ei uskonut. Niin, että lähden menee. Mutta tosiaan, kun mä lähdin sen rekkamieskouluun, se oli toisessa kaupungissa, ja tiedätkö, siellä tapas sitten sama henkistä porukkaa. Sitten se toisen kaupungin äijät oli vielä coolimpia, ne oli tiedätkö nähnyt vähän ison kaupungin meininkiä, ja tutustu niihin, ja hito hyviä äijä oli. Ja sitten alkoi, siellä pystyi juomaan paljon vapaamista viikonloppuisin. Tai sanoa, että mentiin, sanoa vain just, että me mennään ainakin Kajaan, niin no, nyt se tuli se paikka, mutta ihan sama. Niin. Sano ihan meikin Rovani. Mitä väliä sillä? Sano... Niin. Kajaani 3 jillä. Niin. Niin tosiaan mentiin sinne aina viikonloppuja viettää, niin sitten pystyi siellä rauhassa kännäämään. Mutta se koulusta ei sitten tullut oikeasti yhtään mitään, että siellä se vasta niin kuin eskaloitu, että löysi jo sama henkiset tyypit. Sitten mun tosi hyvä ystävä tuli samalle luokalle, samalta kylältä. Ja sitä ei kiinnosta koulun kanssa paskan vertaan, eikä niitä muita äijää, kehen tutustuttiin. Ja sitten mä oikeastaan käynyt siellä koulussa, ja jos kävin, niin se oli vaan pelkkää sekoilua, ja sitten mä jossain kohtaa olin vaan silleen, että oikeasti en mä jaksa tätä käydä enää loppuun, ja sitten sain jotenkin äidin puhutettua siihen, että mä voin lopettaa sen, kun mä lupasin silleen, että mä lähden sitten työharjoitteluun ja kaikkea tuommoista. Mitä mä teinkin, mä olin jossain nuorisomestossa töissä sen jälkeen harjoittelussa, mutta sitten se vapaa-aika, se mun kaverikin lopetti, hyvä kaveri, lopetti sen koulun samaan aikaan, niin me ruvettiin viettämään paljon aikaa kimpassa ja aina juomaan yhä enemmän. Ja sitten semmoinen käännekohta, ja meidät kyllä tunnettiin siitä, että me kyllä ryypätään ja oltiin jo aika semmoisia ns. Pahiksia. Niin. Pahoja poikia. Niin, tai varmaan aika pellinä pidettiin kyllä. Niin. Tuo lisääkin muitakin pellejä. Mutta paha poika. Sori, mulla on pakko välillä. Mutta, kun me ollaan kaupun kanssa ystäviä, niin, niin olla. Tää on välillä vähän rönsyilee. Tää saattaa rönnyä, tää kestää 1,5 tuntia jakso. Niin. Mutta siis, joo, mä olin varmaan oikeasti alkoholisoitunut ennen niin kuin saa siinä niin ammattikoulun kohdalla. Mm. Se, että se lähtee eskaloitua siihen. Mutta kesän 09 Michael Jackson kuoli, sitä seuraava päivä. Me oltiin kaverin kanssa juotu Michael Jacksonin kunniaksi, kuunneltu Michael Jacksonia ja tanssittu sen tahtiin. Ja sitten kaveri lähti siitä himaan. Niin mitä biisiä tanssit? Beat It ja Thriller. Billie Jean. Eikö Billie Jean? Se on se paras. Niin, se on se paras. Mä muistan, että me tanssittiin siinä iltana yhden nesteen pihalla ja sitten mun kaveri ja sen nainen oli siinä ja sitten ne taas tappeli jotain. Sitten me lähdettiin siitä mulloon, meillä oli kämppä tyhjä, porukat oli jossain. Kaveri oli juonut 2 pulloa viinaa ja sitten kaljaa ja se joi tosi paljon, mä join vähemmän. No anyway, se oli ihan kännissä, se oli mopolla liikenteessä. Sitten mä sanoin, että jää tänne yöksi, että lähde mopolla ajaa. Niin sitten se oli silleen, että hän on pakko laittaa himaa, että hän menee katsomaan pornoa. Mutta se on aina se syy, niin mitä mä katson pornoa. Niin jo, niin, niin jo. Joo, se lähti. Jos kaveri lähtee kesken illan, se lähtee katsomaan pornoa. Jeep. Se näkee sen silmistä, kun se lähtee päättäväisesti pois. Niin se päättäväisen askeleen.
Ja mä sanoinkin sille, että älä lähde, että ei tossa käy hyvin, että jää tänne, näin, että on pakko päästä katsoa sitä. Mitä ei mitä? Kyllä sä tiedät sen jutun, niin. Pakko päästä katsoa moro. Ei enää, mutta niin silloin. Silloin joskus. Niin. Sitten se, mä muistan, kun se hyppäsi sen mopon selkään. ensimmäinen oja, niin se meinasi ajaa siihen ojaan. Sitten mä olin silleen, että ei hitto. Mä näytin, että hei, ollaan huomenna koodeissa. Sille, että joo, ollaan vaan. Meni nukkuun. Sitten aamulla heräsin siihen, kun se sisko oli laittanut viesti, oli jäänyt rekaalle kännissä. Mutta se siis ei kuollut, mutta joutui pyörätuoliin hetkeksi. Sillä oli siis polvilumpio räjähtänyt siitä. Sitä ei ollut jäljellä enää. No. Sille rakennettiin sitten uusi. Ja mä rupesin työntelemään sitten sillä kyläläistä pyörätuolissa ja juotiin edelleen viikonloppuisin ja ehkä vähän viikollakin. Ja me oltiin kuin paitea perse. Ja sitten se sai aika kovat kipulääkkeet. Mä muistan, kun sanoin, että hei, näistä tuli aika hassu olo. Että Pikku hassuttelu. Mä muistan, se oli jotain oksukontteja, mutta niitä me ei otettu. Sitten oli jotain morfiinipitoa sillä oli. Sitten otettiin niitä ja sitten mä olin, että näistähän tuli aika tosi hyvä olo. Tämä helpottaa vielä enemmän. Sitten se lähti siitä eskaloituun. Ja jossain kohtaa tuli nimenomaan itsellekin kannabis. Se oli alussa tosi jees. Sitten tuli jossain vaiheessa amfetamiinikin. Ja sitä vedettiin nenää, että ei käytetty vielä suonisijaisesti. Ja sitten se oli semmoista ryyppäämistä. Mä muistan, mä olin jossain työkokeilupaikassa, missä oli kaikkia työttömiä. Yritettiin saada se kylä kilaa niin työllistettyä. Se oli kaikki työttömät ja niin kuin teetkö yhdessä. Ja se on tosi hyvä idea. Kaikki löytää toisensa. Ja työttömiä kylä. Se oli työaika, oli 4 tuntia 45 minuuttia. Eikä jaksettu oikein ikinä ollut loppuun. Ja oliko se semmoinen työkokeilu? Joo. Me oli samanlaista joskus taidemuseossa. Sain potkut sieltä. Joo. Työkokeilu. Siis me ei jaksettu 4 tuntia 45 minuuttia olla töissä ja meillä oli omaa porukkaa siellä, kenen kanssa pyörittiin. Mä muistan, kun me liimattiin jotain kondensaattoriliimalla jotain juttuja yhteen, niin mä muistettiin kerran, että otetaan nämä imurit pois päältä. Se ei imeistä liimaa. Se huone täytti liimasta. Mä muistan, kun liimaltiin sitä pääpunaisena kaikilla. Sattu päähän, mutta kaikki vaan nauroi ihan törkeästi, kun ehkä se liima urahti huppuun. Kyllä me tiedän. Mutta ennen kuin täytin 18 viikkoa ennen, niin mä jouduin siis pakkohoitoon, kun mä olin kännissä tullut tai ryppyreissä jälkeen tuli himaa ja sitten mä jotain uhosin mun isäpuolelle ja aloin riehua himassa ja sitten äiti oli silleen, että oikeasti tämä pitää saada loppuun. Ja teki oikein ratkaisu, soitti ambulanssi, ambulanssilla lähdettiin sitten Kajaanin keskussairaalaan ja sitten laittoi mut osasto C:lle tai osasto B:lle. Eiku osasto 12, joku tommonen se oli muistaakseni. Se on aina joku 12 B. Niin joo, joku tommonen niin. Hulluja huone, niin sinne mä menin. Muistan, että se oli ihan perseestä vasten tahtoa olla siellä ja mä ajattelin, että kun viikon päästä mä täytän 18, niin mä en jää tänne. Ja mä muistan sen loppupalaveri. Mutsi itki siinä, oli silleen, että oikeasti, että nyt sun elämä pitää laittaa kuntoon. Sitten mä olin, että mulla on se kunnossa, että mä laitan sen, kun mä pääsen tästä. Ja se on muuten, mikään ei ole pahempaa kuin se, että äiti itki. Niin. Se on pahin, mitä on ikinä. Jep. Joo, se oli äkkiä, piti vaan saada se tilanne loppumaan. Ja 5.3.2010 perjantai-päivä täytin 18 ja lähin sieltä liikenteeseen. Muistan, kun isä soitti ja onnitteli, sanoi, että nyt vastuu on sulla. Sitten mä olin, että yeah right. Mitä se tarkoittaa? Niin, mitä on vastuu? Niin, mulle se vastuu oli se, että mä saan haettua itse juomista kaupasta. Koska siis, silloin mentiin semmoisella tasolla, että tuommoiset sanat niin kuin vastuu, niin joutuu oikeasti katsoa sitä sanakirjasta, mitä se tarkoittaa. Niin jep, joo. Sitä oli niin vajakki. Ei tajunnut yhtään. Ei mitään. Mistään. Hyvä, että osasi jauhelihaa tehdä, mikä oli kans mä en varmaan osannut silloin tehdä. Niin, mikä nyt ei ole sinänsä mikään iso juttu tehdä no jauhelihaa, mutta siinä mielentilassa niin yritetään alkaa paistaa jotain. Niin ei ihan lähe. Ei lähe. Mutta joo, summa summarum, siitähän se sitten lähti homma kirjoittaa eri tahtia. Sitten mä rupesin pyöriä mun sukulaisen luona Etelä-Suomessa. Sitten kun oli pieni kylä, niin kaikkihan sieltä tietää ja rupeaa tietämään toistensa juttuja. Ja porukallekin varmaan alkoi vähän hävettää käymään kaikki hommat ahtaaksi, kun mä sekoilin siellä. Sitten mä olin itse, ehkä niistä voin avata joskus myöhemmin, mutta mulla ei hirveästi ole asioita, mitä mä kadun mun menneisyydessä. Tai silleen, että mä en voi muuttaa mun menneisyyttä, mutta yksi semmoinen tapahtuma, minkä mä haluaisin muuttaa, koska siihen liittyy mulle niin läheisiä ystäviä, ketkä oli mun ystäviä, mutta ei ole enää, niin mä haluaisin se tekemään. Se on yksi ainut asia, minkä mä niinku haluaisin satavarmasti tekemättömäksi, koska se on tullut uni aika monta vuotta sen jälkeen, koska se oli niin moraaliton teko mun puolelta, että sen mä haluaisin muuttaa. Mut joo, mikä se oli? Kaikki haluaa tietää, mikä se oli. Sä kerroit sen tolleen. No joo. Se on pakko kertoa. Niin. No mä voisin sanoa, että mua hävettää kertoa tämä, koska mä en ole ikinä sanottu, että tämä on niin kuin ainut asia, minkä mä haluaisin muuttaa. Niin mun lapsuuden paras kaveri, ja pyörittiin tosi paljon kimpassa, mun lapsuuden paras kaveri, ja sitten se sai 15-vuotina lapsen, ja musta tuli se lapsen kummi, ja mun toista kaverista tuli se lapsen kummi, ja niin, sitten mulla oli siis mun lapsuuden parhaan kaverin lapsen äidin kanssa suhde. Ah, joo. Oliko se sama, joka katsoi sitä pornoa?
Ei, se oli yksi toinen. Meidän jumisien tyyppi. Joo, mutta toi on semmoinen, ja se sitten paljastui, kun mä muutin pois sieltä ja Elo on tuossa jälkeen tekemissä. Joo. Me ollaan pyydetty, mä oon muistanut, että mä oon pyytänyt sen anteeksi, me ollaan keskusteltu, mutta jotenkin se jo, mä en koe, että sitä on käsitelty ehkä kokonaan, koska se, en mä voi, onneksi tällä hetkellä niillä menee kaikki hyviä sillä lailla, mutta niinku se mua kaduttaa ja hävettää edelleenkin jälkikäteen. Ja silleen, niin, se on tietenkin se fiilis, mikä tuossa tulee. Niin, jep. Se oli mun parhaas lapsuuden kaveri, oltiin naapureita silleen, että harmittaa, että se kaikki on mennyt tolleen, mutta siitä ollaan puhuttu ja kaikkein parasta varmaan, mitä itse voi tehdä noissakin tilanteissa monesti. Niin, no nyt sä kerroit. Niin. Mutta monesti on parasta tehdä silleen, että jos olisit tehnyt mennessä jotakin, niin jos olet jotenkin saanut sen keskustelun edes, niin ehkä parasta, mitä sä voit tehdä, on se, että pysyä pois niiden elämästä. Niin, ja sitten ei ikinä tee sitä uudestaan. Niin, jep, nimenomaan. Mutta joo, toi on semmoinen juttu, ja sitten se tilanteita, siellä oli muitakin kunnes tilanteita. Kunnes tekee se uudestaan. Jep, mutta tota ei ole kyllä tullut tehtyä uudestaan. Ja ei. Sitten siellä oli muitakin tilanteita, ja sitten kävin vaan niin ahteeksi, mä haluan muuttaa toiselle paikkakunnalle, niin kuin äijäkin muutti, ja muuttaa mun elämän, ja niin mä muutin Etelä-Suomeen mun sukulaisen luo ja ihan ensi töikseen niin aloin kuljettaa Subutexia vankilaan. Ja no se on hyvä uravalinta. Oh, lopettaa ja raitista. Hyvä tulevaisuuden näkymä. Oh. Mä muistan, kun mulle vaan tuli sellainen viesti, että sulla on nyt 500 euroa sun tilillä, että meet Tikkurilaan tämmöiseen kämppään ja hae sieltä tämän verran jotain ja vie ne tiettyyn paikkaan. Siellä on joku koukkuniminen äijä antaa sinne. Siis, pulttiniminen äijä ottaa ne vastaan. Siis mietin, mä olin pipopäinen 18V, sen näköinen, kun mä tulin sen ryhmiin. Ihan hiton ujo tai semmoinen, että mua ahisti. Mä menin jonnekin Tikkurilan kämppään, sitten se avasi vanha semmoinen hörhö. Se just semmoinen jo intiaanin näköinen vanha hörhö. Joo, ja siellä oli, se oli täynnä semmoisen vanhoja hörhö se kämppä. Sitten oli silleen, mulle tuli viesti, intiaanin että intiaanin näköinen vanha hörhö. Ja sitten se nimi on joku Spädä. Niin, Spädä. Niin joo, niin. Mutta mä ajoin sen tiku. Rahaa. Tai Stiku. Semmoinen, mutta semmoinen varmaan onko sitä. Niin. Mä ajoin sen niille rahaa, että mistä mulla on aina joku vitu Stiku? Niin, mä en tiedä. Mutta joo, Stinde, semmoinenkin äijä muuten olemassa. Niin, Stigman. Mutta joo, any case. Mä ojensin niille sen rahat ja oli silleen, että joo, tässä tai. Mä oon kokeillut, että ne kidnappaa, mutta hakkaa. Mut. No ei ne niin ikinä tehnyt. Sitten ruvettiin viemään niitä siihen vankilaan. Jossain kohtaa mä olin silleen, että mä en jaksa tätä, tämä on aika ahistavaa ja pelottavaa, että mä haluan lopettaa. Sitten mä sanoin, että sä oot ottaa sitä välistä vähän sitä. Sitten mä otin sitä Subutexia välistä ja vedin nenään. Ja se oli semmoinen, että ei hitto. Tämä on se juttu, että tällä mä lopetan alkoholin juonne. Mm. Että mä lopetan alkoholin huumeilla. Se oli se hieno addikti. Addiktilla on paljon hyviä ideoita. On. Ja mä sanon nopeasti tuohon, että mullahan oli se sama juttu sen jälkeen, kun mulla oli se verisuonin juttu. Joo. Että mä pystyn enää vetämään amfetamiiniin. Joo. Mutta sitten mä keksin semmoisen keinoa, että kun mä vedin benzodiazepiineja, niin se turrutti ne hermot jotenkin silleen, mä pystyn taas vetämään amfetamiiniin. Mutta se ojaa sitä allikkoa. Niin, tiedätkö, että sitten pitää vetää niitä bentsoja, että sä pystyt vetämään pirjaa, että sä pystyt vetämään jotain muuta. Joo, just näin. Eikö sullakin? Niin, jep, ja noita tarinoita on niin paljon, että niitäkin tullaan käsittelemään jatkossakin, mutta nyt on pakko itsekin tiivistää. Niin. Mutta joo, ja sitten se mun tuttu pääsi sitten vankilasta ja sitten alettiin hengailemaan siinä enemmän. Ja sitten se niinku löi mulle eka kertaa ränni silleen, että kokeillaan tätä. Subutexi. Joo. Eli suonensijaisesti piikillä. Ja sitten mä muistan, kun se löi ne. Siinä vaiheessa niin se humahti niin eri tavalla. Ja sen jälkeen mä vaan metästin sitä samaa fiilistä. Kun se oli se eka kerta semmoinen olo, että mä en tarvi enää mitään muuta. Kaikki ne aiemmat tapahtumat, mitä mä olin kussu ja mitä itsellekin oli käynyt, niin pyyhkiinty pois. Mä olin silleen, että nyt mä oon kokonainen. Ja sitten se jäät kiinni siihen, niin myös siihen piikittämiseen. Niin jää siihen. Se on semmoinen operaatio sinänsä itsessään. Silleen, niin se jää kiinni siihen. Niin kuin koukkuun siihen itse piikittämiseen. Jep, niin joo. Mä olin niin koukussa välillä siihen, että mä rännitin vettäkin. Joo, siinä on se. Ja siinä se viinaakin muistaakseni. Joo, siinä mä muistan. Tuliko sulla ikinä, kun sitten raitista otettiin verikokeita, niin multa otettiin, tuli semmoinen olettu, niin kun se olisi ollut päähän. Se piikittäminen teki itselle semmoisen lumen vaikutuksen. Mulle tuli joskus nuorempana taas semmoisen, että mä haluan tehdä sen itse, kun olen sorkkisen, mutta joo. En ikinä antanut tehdä. Mikä tietenkin ihan, en ikinä antaisi kenenkään niin. Tehdä sitä itse. Jep. Mutta joo, niin tosiaan, sitten se oli sitä, että niinku etti vaan sitä Subutexia kenellä millä hyvänsä. Sitten mun elämässä oli ihan semmoista puliukka elämää. Mä olin 18. Mä pyörin alkoholistien kanssa, mua vanhempien kanssa ja mä olin ainut, joka vetin sinä Subua, mutta sitten muutkin rupesi vetämään, kun mä rupesin tuomaan niitä sille. Kun mä vedin välistä siis jotain pikkujuttuja, mitä mä hain muille pikkujuttuja. Sitä ei muistaakseni tarvinnut vetää paljon aluksi, että se toimii. Ei. Jos mä en muista oikein. Joo, ei tarvinnut vetää, joo. Kun ei mulla mitään rahaa koskaan ollut. Kaikki rahat meni siihen, tai sitten jos mä hain jollekin muulle, mä saan aina välistä itse vetää sen verran, että pysyn niinku terveenä, eli ei tullut vierotusoireita. Mutta kuule, mullakin siinä kavereita sitten muutama kuoli, ja se vähän herätteli, mutta
Mut, mulla oli käänteen tekevä vuosi, oli silloin 2012. Mä olin silloin mennyt isän luo ja isä vei mut semmoiseen, kun isä oli uskovainen yhteen niin kuin helluntai-kokoukseen tai sellaiseen, niin, telttakokoukseen, missä mä oon aina uskonut Jumalaa, mutta mä en ole ikinä elänyt sen mukaan. Mutta mä menin siihen niin vahvasti, se tyyppi, mikä oli, puhui siinä eessä, niin se puhui suoraan niin kuin mun elämään tietämättä musta yhtään mitään. Ja mä koin oikeasti semmoisen yliluonnollisen vedon sinne, että mun on pitää mennä rukoiltavaksi sen eteen. Mä muistan, kun se rukoili, niin mä muistan, että mä kohtasin siinä jotain hengellistä ja sellaista yliluonnollista. Mulla tuli semmoinen toivo siitä, että on olemassa jotain parempaa. Ja mä päätin, että mä lopetan huumeet silloin. Ja mä olin silloin isän luona pari päivää. Sitten mä tiesin, että mun pitää mennä takaisin sinne mun mestaan, missä mä asuin, eli Riihimäelle. Niin, Riihimä. Riksu, hirveä Riksu. Paikka. Mä muistan, kun mä menin sinne, sitten mä junamatkalla mietin. Mä tunsin oikein, kun se niin kuin hyvä ja paha niin kuin taisteli mun päässä. Että nyt sä kaupan voit jatkaa tätä tietä, mihin sä teet valinnan, että sä rupeen niin kuin... Mä niin kuin tulin uskoon. Mä ajattelin, että mä rupeen seuraamaan Jeesusta. Mä sanon sanan Jeesus ja kaikki on siellä nyt laittaa kamera. se on mielipide. Se on hyvä tässä, koska se on sun juttu. Jep, ja se ei ole taas mun juttu. Jep, mutta nimenomaan. Se on, niin kuin, silti me pystytään tässä keskustelemaan. Ja ollaan kamerata. Tämä on kaikille teille niin kuin opetus siitä, että ei se nyt meinaa mitään. Niin, jep. Mutta joo, mutta sitten mä tosiaan sen junamatkan taistelin mielestä, mitä mä tuun tekemään, mutta heti kun mä pääsin sinne Riihimäelle, niin ekana niin Subutexia ihan. Ja mä muistan, kun siinä lähtien mä rupesin saarnaan kaikille muutosta. Mä olin niinku narkomaani. Sä oot saarnamies. Niin, mä olin saarnamies, joka oli sekaisin. Mut siitä lähti... Savolainen saarnamies. saarnamies savolainen. Subutex-päissä. Niin, kerta Jumalan rakkaudesta. Niin. Kaikki katsoi. Mä muistan jengellä, että hitto mikä ei toi. Mutta siitä lähti joku muutos sillä, että niitä kavereitakin siitä kuoli. Ja sitten se alkoi se elämä muuttua niin semmoiseksi, kun oli saanut väläyksiä jostain paremmasta, niin sitten se oma elämä oli jotenkin heräsi, että tämä on ihan perseestä. Että musta on niin paljon potentiaalia jonkin muuhun, että mä en niin kuin jaksa tätä. Mulla oli aina ollut ne pakko-oireetkin edelleen mukana. Ne päihteet helpotti vähän, mutta sitten kun loppupeleissä ne pakko-oireet oli niin pahat, että mä en pystynyt kulkemaan portaita mun kämppään, vaan mun kaverin piti nostaa mut parvekkeen kautta mun kämppään, koska mä saatoin juosta joskus tunti kaupalle niitä portaita ylös alas. Sitten mä olin silleen, että fuck it, mä en jaksa ihan perseestä. Niin sitten mä olin silleen kaveri, voiko sä nostaa mut tonne kämppään sisään? Sitten silleen, että miksi? Sitten mä ajattelin, no mulla on yksi tämmönen juttu, että mä en pysty kävelemään portaita. Ei. Niin se nosti mut aina parvekkeen kautta sen kämpille. Joo, sitten mä revin sieltä mun kämpiltä kaikki ovenkaapit ja tommoista, kun mun piti niitäkin tehdä hiplata ja kaikkea tommoista. Se syy siihen käyttämiseen ei ollut koskaan hävinnyt. Se oli vaan se oireesta vähän lievittänyt se mun ahdistus. Mutta mä muistin sitten 20-synttärinä, mä jouduin putkaan, kun mä olin menossa hakemaan juhlapäivälle Subutexia, ja sitten se äijä sanoi, että mä menin hakemaan, että hei, että joo, että hänellä ei oo sitä, että hänellä on jotain sitä saakeli, mä en muista mitä rauhoittava ne on, mutta niitäkin lyötiin silloin suonisesti. Mä muistan, kun se oli sinistä. Diapomme. Mikä? Diapomme. Ei diapomme, vaan joku, no en muista. Anyway. Sininen pilleri. Viagra. Niin, tulee Viagra. Mä muistan, kun se löysin. Se on ollut mielenkiintoista. Se on ollut. En suosittele kellekään. Joo, ei. Joo, mä muistan, kun sitten otettiin sitä, se löi niin kuin mulle, piikitti mua sillä. Sitten multa lähti taju ja mä heräsin sen sohvalta. Sitten se oli silleen, että lähdetään varastelemaan Prismaa. Mä että lähdetään vaan ja mentiin Prismaan. Sitten mulla oli sellainen olo, että mä näkymätön. Kuka ei huomaa mua. Ja jälkeenpä, kun olisi katsonut, niin mä olin varmaan niin sekaan, että kaikki huomaa. Niin, se on sellainen hullu juttu, ne aina huomaa. Niin. Mulla oli reppu täynnä MP3-soittimia ja kaikkea muita. Sitten mä mentiin kassoihin ja tälleen näin. Mä näin, kun mun kaveri jäi kiinni. Mä tajusin, että mä jäädään kiinni, mutta mä olin niin sekaisin, että mä pystyn juokseen. Sitten mä jätin vaan odottaa siitä ja sitten jouduttiin putkaan yöksi. Mä eka kertaa silloin mietin, että hitto mä haluan lopettaa. Mä itkin siellä putkassa. Kunnes aamulla lähdin vapauteen ja kaveri sanoi, että hetkone, mulla olikin sitä Subutexia. Ai jaa, okei. Ja siitä se lähti. Niin nopeasti päätös tavallaan kääntyy. Joo, se kääntyi saman tien. Mutta joo, siitä sitten lähti se ajatus, että mä haluan apua jossain kohtaa. Sitten mä hakeudun hoitoon ja menin katkolle Espoossa. Olin siellä 2 viikkoa ja siitä jatkokuntoutuspaikkaan tänne Pirkanmaalle. Villahoki-niminen paikka, nuorten huumekuntoutuskoti. Ja siellä olin 3 kuukautta. Ja niin kuin siellä sitten raitistui ja muutin Tampereelle. Mutta se, että se oli tosi ratkaiseva itselle se jatkokuntoutuspaikka varsinkin, koska silloin katkolla niin en mä ollut edes varma, että haluanko mä lopettaa alkoholia, kun mä en nähnyt, että se on mulle ongelma, vaikka se koko ajan ollut mun ongelma. Ja katkollahan siellä vasta vedetään huumeita. Niin. Me en muista, me ollut töissä katkolla ja me ollut hoidossa katkolla. Joo. Me joskus lensin pihalle katkolla, kun me käytiin huumeita. Joo. Mikä on sinänsä ihan järjetöntä, että jos miettii sitä, että sulla on jotain kamaa, vaikka sanotaan, että sulla on vauhtia. Mm. Niin sit sä päätät, että sä menet jonnekin vitu katkolle vetämään. Niin. Niin kuin, että se on ihan, niin kuin... Mut siis osahan oli siellä sen takia, kun ei ole kämppää. Niin, no sen, ja kyllä me itsekin venin siellä, mutta niin. Myöhemmin mun miettinyt sitä, että se on kyllä hullu juttu, että mieluummin sitä vetäisi jossain
niin jossain muualla. Niin vapaudessa. Niin vapaudessa. Mut siis se on yli, se on niinku ihan yliluonnollista sekin, että mä muistan sen päätös oli mulla niin vahva, että mä tää on mun ainoa kerta kun mä voin lopettaa. Mm. Että toista mahdollisuutta mä en saa. Mä olin jotenkin tosi selkeä, niin kelaa, että jengi veti siellä niinku mulle tarjottiin ikinä silloin ei ikinä tarjota huumeita, jos sä haluat, mutta jos et sä halua, niin aina tarjotaan. Nimenomaan. Joo. Nimenomaan. Mulle tuli sille, että hei, että tuu tuohon Stage-huoneeseen, että sieltä saat ilmaiseksi subua vetää hihaa. Kaikki muut veti, mutta mä en vetänyt. Mä jälkeenpäin ihmettä, miten hitossa mä olin niin vahva. Mut mä niinku uskon, se on se päätös. Niin, se on se päätös. Se ole se, mulla on kato ihan sama kokemus, kun mä menin katkolle, niin sit se kaikki veti, mutta mä käräytin kaikki huumeiden käyttöä pois sieltä. Joo. Ja jätin pelkät alkkikset, joo, josta on ollut sinänsä harmi. Mutta kaikki veti. Joo, kaikki veti. Mutta sinänsä se, niinku se mistä, mitä sä sanoit, se päätös. Joo. Niinku se riitti se päätös. Jep, nimenomaan. Se oli se katkopaikka muuten kyllä hyvä. Mä yritin viedä sinne kiitoskorttiin yksi päivä, kun mä olin Espoossa, mutta mä en päässyt sisälle. Ja jos joku Espoon 10 vuotta sitten katkolaisesta työntekosta katsoo tänne, niin kiitos teille, että oli tosi hyvä porukka ja joku sieltä oikeasti raitistuukin. Ja... Mutta se, että ne vierotusoidot oli kyllä perseistä. 2 viikkoa koko ajan paniikkikohtauksia, kylmä, kuuma ja... Ja niin semmoisen vähän niin kuin muurahaisen jos selässä. Joo, se joo. Outoja ja nyki. Niin nyki. Syke hakkas koen tun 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 tun. Muna ei nyki. Kaikki muu nyki. Ne kesti varmaan kuukauden ne oireet sitten. Mutta mä luojan kiitos, mä menin sinne jatkokuntuspaikkaan. Ja, sitä, ja silloin, se, silloin ne sosiaalijohtaja sillä Riihimäen kaupungin teki duunia, että mä pääsin sinne. Mm. Ja vitsi, se oli se on kiva paikka, että siellä sitten niin oikeasti vaan opeteltiin siivoamaan, tekemään ruokaa, syömään. Osalle oli uutta pestä hampaat. Niin, semmoista niin peruselämää. Niin, jep. Mutta tärkein tekijä, mikä oli, ruvettiin puhumaan, että miltä tuntuu. Mullahan, mä olin 3 kuukautta siellä, niin mietin, että mä olin 2 kuukautta, esitin vaan. Oli niin kuin, mulle sanottiin aina, kun mä menin toimistoon, että Kaapo, nyt jätät sen kirjaimellisesti vitun Ville-valon sinne naulakkoon ja tuut omana ittenäs tänne. Mm. Mulla oli aina sellainen rooli päällä. Mä olin niin cool, mikä ei tunnu miltään. No mä olin sitten suunnitellut yhden kotiharjoittelun, missä mä piti hakea mun kamat Tampereelle, ja sitten se piti tehdä aina suunnitelma, että mitä siellä tapahtuu, ja kaikki menee hyvin ja bla bla bla, niin mä olin kusettanut siellä harjoittelua, ja mä näin mun käyttäviä kavereita, jotka oli mulle muuttoapuna, ja mulle soitettiin, että Kaapo, että tuot ne kamat Tampereelle, me tullaan hakemaan sut asemalta suoraan, sut takaisin tänne hoitoon saman tien. Sitten mentiin sinne hoitopaikkaan, ja silloin se mun ohjaaja, kiitos hänelle siitä, hän oli tosi suora sanana ja semmoinen kova rakkautta antoi. Mm. Sano mulle se huolta-asema, että jos toi sun perselly ei lopu, niin sä lähet vittuun täältä. Toi yleensä toimii. Se toimii. Jollain tavalla. Joo. Niin. Sitten mä olin silleen, että okei. Et nyt mun, se sanoi, että seuraavana aamuna aamupalaverissa, meillä oli aina aamurinki, sanot, että miltä se oikeasti tuntuu. Sitten mä tein päätä, että okei, mä sanon. Sitten mä sanoin sillä sohvan nurkassa, mä muistan vielä se nurka, missä mä istuin. Mä sanoin, että mua ahistaa. Ihan hiton paljon. Mm. Ja siitä se oikeasti se lähti se niin kuin rulliasi pyörä, että rupesi puhumaan omista asioista. Ja... Sitähän se on mun mielestä kiinni pienistä asioista, että sanoo sen oikeasti, mitä tuntuu. Niin, jep. Ja siitä niin kuin lyhykäisyydessä se oli se avainjuttu, mutta sitähän on jatkunut vuosia sen jälkeen. Sittenhän mä muutin Tampereelle sieltä kuntoutuspaikasta, ja siitä lähtien on ollut yli, no kohta 11 vuotta raittiina selvipäin, mutta nimenomaan avaintekijä oli se, että mä rupesin kanssa käymään vertaistukiryhmissä, että mä verkostoiduin, sain hyviä raittiita ystäviä ja sitä kautta harrastuksia, ja niin kuin näki elämää raittiina, että mitä hyviä juttuja sillä on. Onko se sun mielestä semmoinen niin kuin yksi avaintekijä siihen, että ihmiset vois pysyä raittiina, että ne saisi ystäviä? On, ja varsinkin siis, ja mä oon ehdottomuuden kannalla, että vanhat ystävät käyttävät veke, ei tällä mitään yhteistä enää. Tai okei, ne on hyviä tyyppejä, joo, mutta mitä te teette? Toinen vetää kamaa ja saa yritetä selvittää, ei tule onnistua. Niin. Onnistuuko kohtuukäyttö? Ei addiktille. Miksi? No, ei se ole koskaan, en mä ole nähnyt yhtäkään, kelle se onnistuisi. Hetken aikaa, yksikin rakas ystävä meille lähti kohtuukäyttämään sivistyneesti viskiä. Mm. Ja ihan puliukkokunnossa tällä hetkellä. Ilmeisesti ehkä vankilassa, jos tunnistat itsesi, niin... Miksi se ei onnistuisi kohtuukäyttö? Miksi ei joku voi vaan alkaa niin juomaan silleen? Kohtuudella. Niin kohtuudella. Miksi se ei onnistu? No, miten sä sen selittää? Se on se pakko meille siihen päihteeseen, että se aina vastaa jotain sitä tarvetta. Ja... Niin jos sä mietit sitä asiaa tarkemmin, niin, ja sä oot käynyt hoidossa, niin mä oon käynyt hoidossa, niin opetetaanko jossain hoitopaikassa kohtuukäyttöä? Ei. Opetetaanko missään niin kuin maailmassa kohtuukäyttöä? Ei kyllä. Ei. Mm. Ja siis nyt puhutaan alkoholista, koska eihän huumeita, niin kuin, se olisi vielä hullumpaa, että opetettaisiin niin käyttämään... Tai että joku tulisi semmoisella niin kuin tavoitteella, että haluaa käyttää. Tietenkin korvaushoidon voi tavallaan laskea siihen, mutta jos mietitään semmoisia, että haluaa käyttää kohtuudella,
niin ei missään opeteta käyttämään kohtuutta. Mm. Koska kaikki tietää, että se on mahdotonta. Niin. Jos et kerran menet tuossa hallinnon, niin et sä saa ikinä takaisin. Ja se, että ja eka kertaa rupesi kuuntelemaan muita, mitä muut oli tehnyt, koska näki niin monta esimerkkiä, että aina lähti addikti kohtuu käyttämään. Saattoi mennä viikko, kaksi, kuukausi, puoli vuottakin ihan hyvin. Aina on tullut jälkeenpäin, että kämpät lähti, muijat lähti, työpaikat lähti. Ja vaikka ne olisi ollut, 20 vuotta, niin ne kaikki lähtee. Niin. Aina. Niin. Aina, tai sitten kuollut. Niin. Niin se, että mä tiedän se itsekin, mä monta kertaa yritin lopettaa, kun menin katkolle, niin aina kohtuulla. Mä otan vaan vähän kaljaa. Aina lähti lapasta. Aina. Niin siihen mä uskon, ja ei mun eka vuoden jälkeen ole tehnyt mieli käyttää huumeita. Eli 9 vuoteen. Eka vuosi oli vähän paha. Et se oli semmoinen, se oli sellainen nihkeä, mutta toi on kyllä totta, että joo, ei kohtuu käyttöä kyllä, mutta ja sitten sekin, että julkisuudessakin on tällaisia alkoholista, ketkä on raitistunut, mutta lääkäri on sanonut, että kyllä sä voit yhden lasin viiniä ottaa päivässä. Yhden lasin viiniä no, voit miten, ottaa. Miten vitussa joku lääkäri voi sanoa? Tämä on taas se sama juttu kuin se opettaja juttu. Niin. Että joku semmoinen, jolla jostain etelästä kokemusta sanoo sulle. Ja ihmiset uskoo, ihmiset on niin sinisilmäiset, että ne uskoo jotain lääkäriä sen takia, kun se on lääkäri. Jep. Mä oon työskennellyt lääkäreiden kanssa. Mm. Mä oon sanonut, että osa niistä on ihan täysiä idiootteja. Niin. Ja niiden tietämys päihdeongelmasta, jos se niillä on itsellä sitä kokemusta siitä, niin sitten se perustuu johonkin kirjatietoon. Jep. Ja se, edelleen me palataan sen samaan opettajan juttu, joka kertoo sulle, että susta ei voi tulla rumpalia. Niin. Niin ne kertoo sulle sen, että miten sun kannattaisi hoitaa sun päihdeongelmaa. Just näin. Ja se on ihan järjetöntä, että sä hoitasit sun päihdeongelmaa sillä asialla, mihin sä oot riippuvainen. Mm. Se on niin kuin, mutta onneksi on ihan hiton fiksuakin lääkäreitä. Se yksi somelääkärikin on semmoinen kuin Atte Virolainen, niin se tekee paljon päihdetyötä ja ihan hiton fiksua ja perehtynyt niin kuin addiktioon, niin, tietää niin, mistä puhuu. Niin kuin on semmoisakin lääkäreitä. On, mutta tosi moni on silleen pihalla ja lukee nimenomaan jotain, no en tiedä mistä ne lukee käypähoidosta tai että aitaa menee tälleen. Niin. Mulle joku väitti yhdessä TikTok-videossa, että retkahdusprosessi on neurobiologinen prosessi, johon ihminen voi itse vaikuttaa. Sitten mä katsoin, että mitä neurobiologiseen prosessiin niin kuin kuuluu. Niin kaikki ne prosessit, aina niitä edellyttää joku valinta. Mm. Kyllä sä voit vaikuttaa siihen, että lähdetkö sä pyörimään sun vanhojen käyttävien kanssa. Jos mä lähden pyörimään mun vanhojen käyttävien kaveritten kanssa, todennäköisesti retkahan. Jos mä lähden tämä ainoa varmaan sinun semmoinen, tai mikä mulle tulee mieleen, on se, että jos sä oot tietämätön sitä asiasta, niin, niin tavallaan, että, tiedätkö, että ennen kuin me saatiin se tietoisuus näistä hoidosta sun muista, niin silloinhan se ei tavallaan retkahdu, se on vaan käyttämisen niin jatkamista. Mutta sitten tämmöisessä tilanteessa, kun on vähänkin tietoinen siitä, mikä on retkahdus, niin silloin se on valinta. Jep, just näin. Samaa mieltä. Tosiaan, hei, jos nämä vielä näkyy tuossa tai näkyy noi teipit, niin se oli mun semmoinen hieno viritelmä, mikä kusi. Ja mua harmittaa sen tosi paljon, mutta ei voi mitään. Tätä saa tällä rahalla. Mä en edes huomannut, kun ei. Tuo on just tämmöinen, mä jään jumiin. Mä mietin sitä yölläkin. Niin. Neuroottinen. Niin, neuroottinen. Tietyllä tapaa. Mutta joo. Se retkahdus juttu vai? Joo. Niin tosiaan, että se ajatus siitä, että oli hyvä pointti, mitä sanoit äsken. Mutta se, että niin, mulle tuli se käsitys nimenomaan siitä, kun mä jäin video, missä sanon, että retkahtaminen ei kuulu toipumisprosessiin. Koska jotkut lääkärit sanoi joskus mun tutuille, että se retkahdus kuuluu sen toipumiseen. Retkahtaminen ei kuulu toipumisprosessiin, retkahtaminen kuuluu sen sairauteen. Se ei voi olla tavallaan, sit kun moni kaveri on ollut silleen, että no, sit kun niiden asenne muuttuu, kun joku lääkäri sanoo, kun ne pitää sitä niin kuin ukko ylijumalana. Mm. Sanoo, sit ne on silleen, että no joo, mä voin retkahtaa, että ei se mitään. Ei, pitää olla ehdoton. Tai sille, että jos se lähtökohta on se, että mä voin retkahtaa, niin se jättää aina semmoisen takaportin auki, että no ehkä mä voinkin retkahtaa. Ja montako tyyppiä sä tunnet, niin kuin, joka on ollut pitkään selvinpäin? Montako tyyppiä tunne? Jos sä mietit nopeasti, montako tyyppiä sä tunnet, joka on ollut, ei niin pitkään kuin meikäläinen, mutta sanotaan 10-15 vuotta. 10? No en tiedä. No mutta heitä joku luku vaan, monta sä tunnet? No ehkä alle 5. Niin, ja mikä niitä yhdistää kaikkia? Niin, ne koska no ehdottomia. Niin, no ehdottomia, niin. Osa on retkahtanut, yksi äijä, joka nykyään yrittää, ihan hiton kova äijä, se tiedät kyllä, duunaa tosi paljon juttuja. Ja sekin retkahti aikanaan, mutta sittenhän sen jälkeen hän on ollut ehdoton. Niin on, niin on. Ei ollut semmoista takaporttia auki, eikä tekosyitä ja selittelyä. Mutta siis pointtina se, että mun mielestä se on pelottava ajatus, että se olisi prosessi, mihin ei voi vaikuttaa, koska valinnalla sä voit vaikuttaa. Olisi aika ikävä. Niin, siis itsehän sä valitset, että ei kukaan tunge sulla sitä piikkiä. Niin. Niin, se on ihan älytöntä. Et se ei ole mukaan valintaa. Niin. Se menet itse sinne niin apteekkiin tai mistä vitusta niitä ruiskuja saa nykyään. Niin. Haet sen, teet ne, ostat sitä piriä, teet sen, väsaat sen systeemiin, heität sen hihaa. Joo. Ja sekä ei ole valinta. Niin.
Ja nimenomaan se, mä ymmärrän ton, että, just, että jos ei ole tietoinen, jos ei ole toipumistietoinen, ei tiedä keinoja, niin sit se voi olla silleen, että sä et tajua, mitä sä teet. Nimenomaan. Mutta nimenomaan. Mun pointti oli, että toipumisprosessissa, niin. Mä olen hyvin tietoinen, kaikki, ketkä on toipumiseen lähtenyt, on hyvin tietoisia, että ei kannata pyöriä entisten käyttävien kanssa, tai kaveritten kanssa, ketkä käyttää. Niin. Ei kannata olla epärehellinen, koska sun pää ei kestä sitä, että sä oot epärehellinen, todella monen pää ei kestä, joitakin pää kestää. Tai ei kannata tehdä mitään moraalitonta, mitä nimenomaan sun omatunto ei kestä, koska sitten rupeat vetämään siihen, että sulla on huono olo ja sä et kestä niin. Itteesi. Siis se vie sut semmoiseen pakkotoimintoon, että sä tarvit jonkun toiminnon, millä sä saat itselle hyvää oloa, mitä sä et, koska sä et kestä sitä sun huonoa oloa. Mm. Niin sitten sä haet sen jonkun pakkotoiminnon, porno, ruoka, kuntosali. Porno. No kuntosali voi olla hyvä. Kuntosali on aika hyvä itse asiassa. Ja pakko sanoa kuntosalista se, että äijä on kyllä yksi niin kuin isoin tekijä se, että mä rupesin itsekään joskus salilla. Mm. Sillä, että mä muistan, kun äijä sanoi, että sun pitää kanssa ruveta käymään salilla, että se tulee vähän sitä testopustia. Mä niin kuin vähän miehistyin. Se oli hieno juttu, mutta siihen me palataan myöhemmin, koska meillä on aika paljon yhteistä taustaa. On. Ja mä luulen, että tässä aika hyvin meidän taustaa käyty läpi ja tavallaan se pohja, että mistä me aletaan puhumaan, niin me halutaan tuoda niin kuin podcastilla esiin nimenomaan addiktiota ja siitä, että miten siitä voi selvitä. Maskuliinisuutta. Ja miehistymistä. Seksuaalisuutta. Ja seksuaalisuutta. Sitäkin tullaan kyllä käsittelemään. Ja kaikkia niin kuin ajankohtaisia aiheita. Jep. Ja, mutta tärkeintä sitä, että niin kuin muutos on mahdollista. Se on matka ja prosessi, mikä on vaatunut aika paljon valintoja, ratkaisuja ja kärsivällisyyttä. Ja kärsimystä. Kärsimystä nimenomaan myös sitäkin. Mutta se, että on, mutta kuitenkin kaikista taustasta huolimatta omallista elää tasapainoista hyvää elämää. On. Ja se, jos sä teet nämä kaikki asiat, mitä me ollaan tehty, niin susta voi myös tulla tämmöinen atleettinen, komea... Vapaaottelija kautta palomies kautta sairaanhoitaja. Podcastin pitäjä. Kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Me tultiin sieltä roskakorista tänne. Jep. Nyt me ollaan tässä. Jep. Ja ihan hiton kiitollinen siitä kaikista. Ja nimenomaan, että päästiin äijän kanssa tekemään tätä. Eikö sun tarvii enää sitten sanoa, oho? Tiedän se taas. Paitsi jos, no palataan siihen. Palataan siihen, kyllä me sanotaan. Mutta se, että joo, tullaan käsittelemään noita aiheita lisää. Ja meillä tulee myös vieraita, koska me tiedetään paljon tyyppejä, ketkä on raitistuneita addikteja, rankka menneisyys, mutta tänä päivänä... Ja sitten meidän pitää ehdottomasti pyytää tänne joku, joka on ihan täysin eri mieltä meidän kanssa. Niin pitää. Niin. Niin pitää. Se, kun on debaatti. Niin, debaatti. Mutta me tunnetaan paljon porukkaa, ketkä on tänä päivänä hyvinvoivia, tasapainoisia, niillä on työtä. Tunnetaanko me semmoisia ihmisiä? Niin tasapainoisia. Niin. No ainakin tunnetaan semmoisia, kenellä on työtä, rahaa. Jätä se tasapainoinen pois. Semmoisia ihmisiä, jotka näennäisesti elää normaalia elämää. Niin, niin kuin normaalit ihmiset näennäisesti niin. Elää normaalia Jep. elämää. Just niillä on kaikkia luurankia kaapia. Mutta mitkä fiilikset äillä eka jakson jälkeen? No aluksi oli se ihan alku, oli vähän semmoinen jännittynyt. Mutta heti kun me alettiin puhumaan, niin sitten se meni ohi. Joo. Mutta kyllä se on ihan normaalia, että tämmöiset jännittää. Niin Jep, ehkä, on. Me on itse asiassa tehnyt tätä jossain muualla, jossain toisessa paikassa, mutta ihan eri kielellä. Aa, puhutko? Puhun, mutta mennään siihen jos mennään siihen, joo. Hyvä. Mutta joo, kyllä muakin jännitti. Mä pelkäsin lähinnä ennen sitä, että jos tulee hirveä semmoinen jäätyminen, että ei tiedä, mitä puhuu, mutta kun vitsi, mä tiesin, että tämä tulee menemään näin rennosti. Niin tulee, koska me ollaan kavereita. Me ollaan kavereita ja me tunnetaan toisemme. Ja toivottavasti joku sai tästä jotain oikeasti. Joku sai ja kommentoikaa ihmeessä ja sitten somet haltuun, Instagrammi Kappe Savolainen, TikTok Kappe Savolainen. Laittakaa viestejä ja kysymyksiä ja pyritään niihin vastaalle. Ja haluatko sanoa sun somea tai mitään vai? No en mene välttämättä, ihan niin. Sama. Sä oot vähän niin kuin Batmani. Niin joo, ei mä enemmän niin Jokeri. Ai Jokeri? Joo. Sä tuut niin. Sitä... No Jokeri, joka kirjoittaa viestejä Batmanille. Joku Batman on se itse kirjoittaa. Niin, mutta kaikki viestit Jokerilta Batmanille on ne kaikkein parhaat. Joo. Ja tämäkin selviää myöhemmin, mihin tämä johtaa. Niin, ja tämä on yhdestä toisesta paikasta. Jep. Ja tosiaan, ja sitten tullaan koodaamaan ja infomaan, ketä vieraksi tulee, mutta pysykää kuulolla ja kiitos kaikille. Kiitos Kake sulle. Kiitos. Kiitoksia. Ja tähän loppuun olisi kiva saada John Mayerin Slow Dancing in a Burning Room, mikä on muija sun biisi. Eli hidasta tanssia palavassa huoneessa. Josta mä kannan Kaken pois, koska mä oon palomies. Kyllä. Hyvä. Ja me sytytä itseni tulee. Näin kuvia tunnelmiin. Kiitos. Moi moi.